No niin, terveys kaikille. Moi. Heipän hei. Moi. Mikä meno? Huono, koska Tiny. Ai jaa. Alkaa paikat koostua näistä kuumista. Oh god. Oi voi. Heipän hei kaikki. Sä Mitä tiedät teille tästä kuuluu hirveä. tänään? Puhut sä nyt meille vai puhut sä katsojille? Kuuluu se kaikille. Ai. Te voitte kertoa, katsojat voi Onks mä kaikki? Oot kaikki kaikessa. Repän on huomion keskipiste nyt. En mä halua olla. Ai jaa. Koska tämä radio-ohjelma. Laura, kyllä, toi kuva. Kuka hiljaini? Mä en... Tiny. Tiny hiljaini. Natsisirkus. Minä että kaata kun Tiny mulla vaan. Niin mäkin luulin, että mä laitan hurina katos taustalta. Aha. Tiny se vaan hurisee. Onko sinun vibraattosi alitehoinen? Koska siltä, että jäisit jostain paitsi kohta. Oh god! eeppinen kuva. Oh. No niin. Okei, elikkä... No, kerro sä nyt homman nimi, koska sä olet hosti myös. Oh god, hosti. Mä tunnen niin itteni Conan O'Brieniksi nyt. Oli muuten siitä mieleen, mä katoin just viime viikolla koulussa vaan pelkät tunnit sitä. No niin. Joo. Me aloitetaan vaikka tuolla. Millä? Mitä? Eikö aloitetaan sillä, että... Ei, aloitetaan kysymys. Elikkä nyt on tällainen keskusteluohjelma. Keskustelu. Onko tää nyt se niin sanottu talk show? Kyllä, varmaan. Tavallaan, eli vähän niin kuin purkaa. Perseeseeni sattuu. Jaa. Mulla on kanssa... Sen takia, koska mulla oli lompakko taskussa. Nyt se ei ole enää taskussa. Jopa joo. Niin. Joo. Tunnerien kokeilu uutta vibraattoria, mitä se Marko laitteli. Taikasoppa ehdottaa, että se tulisi käymään puhelussa, niin me saatais noi kamerat käyttöön. Jumalauta, mikä homma sinä ruveta laittamaan. Älä. Jep. En mä ainakaan tarvi kameraa. Sulla ei edes oo, tai sä et suostu käyttää. Niin, mulla ei oo kameraa. Eikä parempi minulla ainakin tälleen, koska saa Jonna hillua alasta tuolla selän takana, että jos haluaa. Minä voin kateellakin samalla, minä nyt vähän haluan tässä. Oho. Oho. Mutta joo. Eli homman nimi mä voin nyt selostaa. Kysykää kysymyksiä, me vastaamme, Tiny on hiljaa. Very simple. Ei, Tiny, tota ei lasketa hiljaisuudeksi. Wow, se on hiljaa. Stunned Beast en ostanut. Siis oikeasti jotain järkeviä kysymyksiä, ei mitään, että onko Repönen kusipää homo, koska kukaan muu ei ole kusipää homo kuin Eetu. Eikä kaikista fiksua sillä, että jos haluaa kysyä joltain kysymyksen tietyltä, niin laittaa vaikka se, että Jouko 2 tai Tunder 2 tai jotain tämmöistä. Niin. Ettei sitten kaikki vastaa näihin, koska tässä on nyt 4 ihmistä lukemassa näitä teidän kysymyksiä. Haluan vastata vaikka tuohon ensimmäiseksi, että miksi Tiny pitää olla hiljaa, koska täällä on hirveän mieteleviä hetken aikaa, joten mä oon ihan suosiolla hiljaa, mutta te kuulette Sinusta lähtee enempi jään. Miksi poistin sut Steam-covereista? Sä aloit spämmää liikaa, ei jaksanut. Ja miksi Tinyn pitää olla hiljaa? No, Tiny vastasi siihen itse äsken. Kuka meistä on vanhi? Röpönen. Joo. Minä. mun musiikkimaku on suhteellisen laaja. Mulla on CD-levyillä musiikkia semmonen 2500 levyä plus sinkut päälle. Mä oon tehnyt töitä musiikin parissa, joten mä oon oppinut kuulemaan vähän kaikkea. Tykätäänkö NRistä? Kyllä mä ainakin tykkään NRistä. Tunnerkin tykkää. Joo, mäkin tykkään erittäin paljon. Mutta en omista ihan 14, koska liian kallis. Sitten ehkä keväällä, kun se on taas joku alennus joskus, niin sit vois ostaa. Sama homma. Mutta mä ostan pleikkarille sen kyllä. Joo, mä ostan boksille. Voidaan pelata internetin kautta, kato sitten. En osta Call of Duty.
En minäkään osta Call of Duty Ghostia. En osta. Nearly Dump, mä käytän nuuskaa, koska lopetin tupakin polton nuuskalla. Miksi mä poistin sut Steam-kavereista? Mä poistin oikeastaan kaikki ylimääräiset sieltä. Koska vaan poistin. Se tunne, kun sä kirjoit sisään Steamia, ensimmäisenä tulee 15 viestiä siihen. Pam. Milloin striimaa? Jep. Sitten kun kaikki tuli multa kysyä aina sitä, että koska Thunder striimaa. No vittu, minä en tiedä, kysykää sitä siltä. Niin tosiaan siitä tuli mieleen ihmiset, jos te haluatte tietää, koska mä striimaan, niin Twitteriin tulee niinku kaikista reaaliaikaisin ilmoitus aina kun mä aloitan. Niin itse asiassa joo, se sähköposti-ilmoitus tulee aina vähän myöhässä. Joo, No, jostain syystä. tulee hirveän paljon myöhässä, jos 10-15 minuuttia. Pahimmillaan puoli tuntia. Joo. Mulla tulee joskus etuajassa silleen, että mä en edes ehdi nähdä, että live-stream olisi päällä, niin tulee ilmoitus, että se on päällä. Se varmaan riippuu Twitchin toiminnasta hyvin paljon, että onko siellä mitä valtakunnallisia niin, kisoja ja sun muita. Joo, siis me vastaillaan kysymyksiin, kunhan keritään. Joo, asun Hollannissa, kyllä, Wageningen nimisessä kaupungissa. Ja miksi? Vaimo sai tänne rahoituksen tutkimukseen, joten mä oon täällä koti-iskänä pari vuotta ja mun työpaikka odottaa Turussa. Toni, kyllä sä laitoit mulle viestiä. Mä en sit tiedä, että olit se sä vai oliko se joku sun kaveri, mutta joku ainakin laittoi sun käyttäjälle mulle viestiä. Ovi Baby, mun mielipide GTA 5 on, että se on loistava. PC:lle odotellaan. No, odotellaan, että se tulee sinne nettiin. Kun saadaan kunnon alustalle, niin sit se pääsee niinku listamaan, että se on vasta pelikonsoleilla. Otetaan sitä oikeeta kunnon alustaa. Niin. Kuiksu, mulla oli Yamaha DT R04 uusi malli. Oli ollut mopo. Pitäisikö mulla laittaa slow mode päälle? Tulee aika tiuhaan tahtiin. Ei oo mullakaan kuitenkin ollut mitään mopoa. Toni, älä jaksa, olen poistanut sen takia, koska sä aloit spämmään mulle jotain, siitä on nyt jonkun aikaa, ja that's it. Mikä on seuraava kauhupeli? En tiedä. Se minun tai itse asiassa mä kyllä latasin tossa jo yhden, mutta... Lataisitko sä sen ton My Little Ponies makkaratehdä? En mä sitä ladan. Kukaan ei ota mun ehdotuksia vakavissaan. Parhaat stand-up-koomikot Suomesta. Voi, niitä on niin niin tosi monta. vähän stand-up. On Niko Kivelä, Ilari Johansson. Johanssoni. Sitten... Edberg. Mitä niitä muita on? Edbergi. Se on Sippi. No kaikilla omat hyvät puolensa, mutta tavallaan mä en nostaisi yhtään niistä varsinaisesti toisten ylittä. Ne on erilaisia. Milloin seuraava vajaa tusina? Sitten kun se tapahtuu. Ei sitä teille kerrota, satana. Thunder menee yksin sinne. Tosi vajaatusin, eikö? Niin. Vajaa Thunder, mitä? Oh, fuck me. Mä oon pelannut pelejä, siis ihan muksusta asti. Mun ensimmäinen pelejä pyörittävä laite on ollut Commodore 64, että kyllä mä oon pelejä pelannut vaikka kuinka paljon. Että mä oikeastaan joukon tutustumisen jälkeen ole aloittanut mitään muuta kuin Minecraftia. Joo. Kuulostaa legitiltä. Joo. On paljon ihmisiä paikan päällä. 80. 82. Vajaa tuplaa. Paras ikä menettää neitsyys. Tiiny, tämä on ihan sinun ideasi. Niin on. Menettää neitsyys. Riippuu ihan siitä, kumpaa sukupuolta sä oot. Meidän siis on vähän sopimatonta tuohon, mutta ei jättää sanomatta. Ei, siis se yleispätevä vastaus on, että kun olet siihen valmis. Niin. Pojat on siihen valmiita siinä kohtaa, kun kikkeli alkaa kasvaa, eli about 12-13. Voitteko tehdä yhdessä nelistää jonkun pelisarjan joskus? Mä en tiedä. Mä oon tossa koittanut röpästä ja Jokkeeni houkutella tohon yhteen pelisarjaan. Sori, se olikin Eetua ja Jokkea, no niin. Mutta Eetu nyt on semmonen Eetu, että... Oot sä kysynyt vai johonkin pelisarjaan?
Oo. Niin no joo, niin. Sex Games 1986. Kyllä, kyllä. Mä tiedän, se on klassi. Helikopterisimulaattori, mitä? Itse asiassa kyllä siitä löytyy semmoinenkin teksti. Eikä. Oh, Ja ei, se ei ole minun keksimä peli, vaan se on ihan aikuisten oikeasti ollut olemassa. En omista pleikkaria, tai omistan itse asiassa ykkösen, mutta se on tuolla UX:ltaan kaavissa, mutta se ei vaan toimi. Mulla on Pleikkari 3, mutta se toimii lähinnä Blu-ray-soittimena. Mitä vittua mä en osaa kirjoittaa? Se nyt ei Fyysisestä valmiudesta, joo, siis kyllähän se henkinenkin valmius on oleellinen asia, että jos ei sun pää kestä sitä, että sä rupeat harrastamaan seksiä, niin älä ala harrastaa seksiä. Niin, Tiedätkö mikä on huolesta? yksinkertaista. 16 just tästä, niin että huutelee kylillä, othan minut. Onko se henkistä valmistautumista? Kyllä. Siis onhan ihmisiä, jotka on aloittanut porno-uran ennen kuin ne on aloittanut 16. Mutta on ihmisiä, jotka ei harrastaa seksiä ennen kuin ne on 25. Sitten on ihmisiä, jotka ei harrastaa seksiä koskaan. Meitä on moneen lähtöön. Totta. Siihen fyysisen valmiuden puolelle menee kyllä se varmaan, että jos pääställä saa seksiä, niin sä et ole valmis harrastamaan seksiä. Niin kuin vakavasti ottaen siis joo, teidän ihmisellä olla kehittynyt ennen kuin. Täällä mennään aika henkilökohtaisuuksiin. Ei mun mielestä, se on aika yleistä. Jos ei pääställä saa seksiä, niin ei sitten saa seksiä. Niin, mutta ne on kysymyksissä. Jaa. Niin. Esimerkiksi milloin ratsastit yksisarvisella, Tiny? No se on aika henkilökohtainen. Ei, se oli, mä olin about 7-vuotias. Se oli se ei ollut Ekamarketin aulassa. Joo, kyllä. kun veljes oli tarjonnut sulle pari sijanta ennen sitä. Ei, mun veli ei ollut syntynyt vielä silloin. Että se oli silloin, kun vielä maksettiin markoilla ja telkkarit oli mustavalkoisia. Ja kaikki oli mustavalkoista. Kaikki mustavalkoista. Miten muuten se voi telkkarissa näkyä mustavalkoista? Kerro Thundersun ekasta kerrasta. Riippuu vähän mistä ekasta kerrasta. No, sä saat valita se, koska sitä ei ollut määritelty. Eka kerta, kun mä join glögiä, se oli semmonen iloinen tapaaminen glögipullon kanssa. Ja siitä lähtien olen ollut riippuvainen glögiin. Että se oli vuonna 1996. Ja tahti on vaan kiihtynyt siitä. Kyllä, mulla on nyt 3 litraa glögiä jääkaapissa. Ja niillä ei pärjätä kuin yksi ilta. Ei niin, itse asiassa mä juon tässä koko ajan glögiä. Tissit vai perse? Ehkä täytyy sanoa perse. Se riippuu tapauksesta. Totta, joo, se on kyllä ihan oikeasti totta. Siis niinku, jos miettii näitä niinku aikaisempia ihmisiä, niin kyllä varmaan ehkä se perse kuitenkin. Kyllä mä valitsin ainakin Peppo. Mä sanon, että se riippuu tapauksesta. Hyvin. Sitten vielä tavallaan tisseissä vielä niin sillä käänteisesti, että liian isot tissit on liian isot tissit. Niin. There's no point. Meidän paskimmat tubettajat, siis meidän mielestä paskimmat tubettajat. Mä jätän vastaamatta. Mä voin sanoa, musta tuntuu, että Jouko on aika paskamainen. Joo. Mä voin sanoa se yleispätevän vastauksen. Semmoiset turhat trollitilit, jotka tekee korkeintaan yhden joltain toiselta ripatun videon. Ja that's it. Ne on paskoja tubettajia. Kyllä. Ja silikonit voi naturaa. Tiivisteet toimii yleensä parhaiten, kun ne on silikonista, mutta sekin riippuu käyttösovelluksesta. Jos lämpötilat nousee liian korkealle, niin silikonitiivisteet ei kestä, että sitten täytyy mennä sitten muihin ratkaisuihin, kuten kupariin, mutta monessa sovelluksessa silikonit on hyvät. Haluan vielä vastata tuohon tubettajahommatta, niin ei ole varsinaisesti huonoa tubettajaa, mutta sanotaan sille, että mieluummin katsoo valaistuksessa olevia videoita kuin se, että niin musta kuva näkyy siinä ja on pelkkä ääni. Minusta se on vähän ärsyttävää katsella semmosia. Mikselipuuro ja nenänpää. Yes! Itse asiassa aluttynnyrissä taisi olla just se mentaalisavukkeen läskivideo. Läskit. Mä sain sille ihan oikeesti nauraa. Mä oon ollut
Pyynikin ammattikoulussa. Mä oon ollut Pyynikillä ja Nokialla Amiksessa. Mä oon ollut ja on edelleen Helsingissä. Mikä se on? Kukkien kastelulinjalla. Niin. Kainuun ammattiopisto. Se on täällä. Mitä mieltä olette CP Maurista ja Marko? CP Mauri, aivan siis ihan suoranaisesti pellempää jätkää saa hakea. Tehdä nyt niin kuin, tai yrittää tehdä huumoria ihmisten niin kuin vammaisuudesta. Mä en ole ihan varma, kuka tuo CP Mauri on. Äläkä Elää ees. Okei. Joo, mä en, jo nimestä päätellen mä oon todennut, että mua ei kiinnosta CP Mauri, eli en ole katsonut ainuttakaan videoa. Marko Boy nyt vaan on luonnostaan semmoinen kuin se on, mutta mä en silti ole kiinnostunut sen videoista, eli en seuraa kumpaa. En mä. Ei, DJ-pate on kyllä hyvä, mä katsoin tänään koulussakin se videoita. Joo, no, siinä on pointtinsa DJ-patessa, mutta tavallaan Marko Boy on sitten jo vähän eri, Niin, no, joo. eri osasta. No se on joo. akusti, kyllä, CP-vammaiset on vähän CP-vammaisia, mutta mä en ymmärrä sitä pointtia, että minkä takia siitä niin kun pitää tehdä huumoria, jos sä et itse ole CP-vammainen. Totta. Joo, siis tosiaan, siis mä ymmärtäisin, jos CP-vammainen tekisi itsestään ja CP-vammastaan huumoria. Sen mä voisin ymmärtää jollain tavalla. Mutta se, että joku random ihminen rupeaa esittämään CP-vammasta, niin ei. Ei siinä ole mitään hauskaa, ei siinä ole huumoria. Ei todellakaan. Onko Raponen tyttö? On. Joo. Joo. Aika naisellinen ääni sulla. Oh. No niin, Jokki taas kiittää, että sillä ei ole kamera päällä. Oh. Mitä mä taas tein? Mitä? Siis on mulla housut jalassa vielä. Tää? No joo, mutta ei erektiossa ole mitään hävettävää. Niin? Hyvä huokaus. Oh god. Milloin sun äänenmurros alkoi? En kyllä osaa sanoa. En kirjannut kalenteriin, että tänään minulla alkoi äänenmurros. Mutta olisiko joskus 10, 9, 8 vuotta sitten, en minä tiedä. Mä en edes tiedä, onko mulla alkanut vieläkään. Ei sulla varmaan ole. En mäkään usko. Mullakaan ei äänenmurrosta varsinaisesti tullut siinä mielessä, niin kun joillekin tulee semmoinen niin 2 päivässä niin pompataan siitä kiinnityksestä sitten niin möreiseen ääneen. Mulla se tapahtui vaan niin jossain siinä ensimmäisen ja 3. luokan välissä. Niin yksi aamu sä olit silleen, jee, ja seuraavana on jumalauta. Ei opettaja, mä toin sulle omenan! Seuraavana päivänä suksin vittu. Perkele paskaholtsu, mä toin sulle lekan. Röpösellä on parisuhde, ei se ole yhdenkään meistä kanssa. Se on mun ikätösen kanssa. Ja se pettää sitä vasemman käden kanssa. Eiku? Tiny! Vii. What? Anna se nyt pettämistä, goddammit. Ai mikä mä oon ammatiltani? Siis mut on koulutettu tietoliikenneasentajaksi. Mä oon tehnyt kuljettajahommia, vartijahommia, DJ-hommia, ravintolahommia. Nyt mä oon virallisesti bussikuski. Monitoimimies. Sitten mieltä Johanna Tukiaisesta ja Matti Nykäsestä. Niistä tulisi jännä pariskunta. Joo, todellakin. Mietin nyt, että lööppien määrää. Tuksu veti Mattia turpaa. Matti veti Tuksua turpaa. Tuksu veti Mattia. Matti veti Mattia turpaa. What? Ei jumalauta. Tuksu oli niin kännissä, kun Matti oli kännissä. What? Tuksu ja Matti BB-talon. Avaimet hävitettiin. Tauski ja Tukiainen olisi unelmapori. No, ei. Tauski Sanon niin, joo. vähän nuoremmista ja tiukemmista tytöistä, että ei se oikein varmaan potentiaalisesti edes mahdollista. Niin. Niin ja siis Tukiaisessa olisi sille liikaa haastetta hakkaamisessa. Joo. No, mutta siitä tulisi se niin never ending
Ultimate Fight-kohtaus. Että. Lapsuuden mielenjäävän kautta paras peli. Commander Keen. Ehdottomasti. Se on kyllä kova peli. Oh, Niitähän tuli ihan älyttömästi, eikö niitä ollut varmaan 10 erilaista? en mä muista. Mistä Tiny Phantasma tullut? Siis mulla oli joskus käyttäjätunnus Phantasma, joka oli siis ihan puhtaasti päästä keksitty nimi. Ja sit mä hukkasin siihen salasanan ja tein Tiny Phantasma, ja sen jälkeen se on ollut kaikkialla. Mikä on kaikkien, Ensimmäinen käyttäjätunnus oli Dude. mikä on kaikkien lempiruoka, entä juoma, ei alkoholi? Lempiruoka, varmaan toi kalapuuro. Tää. Aurajuusto kanapasta törkeällä määrällä chiliä ja valkosipulia. Yhdyn Kyllä mä sanoisin, että kanakeitto ja maito. Ja juomana glögi. No maito, täytyy kyllä oikeesti sanoa, että maito. Tai jos olisi alkoholi ollut mahdollista, niin mä olisin sanonut, että ilman alkoholi. Mutta... Joo, mulla Coca-Cola. Siis Coca-Colaa saa edelleen. Sitä vaan ei saa myydä missään sivistyneessä maassa, mutta siis kyllä, Coca-Cola. Nexus kysyy kaikille, mikä musa-genre. Thrash metal. Yksi genre. Niin. House. Kyllä mä ainakin sanon, että kaikki käy, kunhan se ei ole mitään gangster-räppiä, eikä nika-räppiä, eikä mitään tollasta. No, Tänään on ollut tuulinen päivä, jota Hollannissa on aika kylmä, eli täällä on 17. Itse asiassa nyt tulee toi syysmyrsky, just kuuntelin radiosta, niin Briteistä tulee syysmyrsky Suomeen. Se myrsky oli tappanut Briteissä 3 ihmistä. Samoin Hollannissa 3 ihmistä. Tanskassa ainakin 1. Noniin. Ruotsissa ehkä 1 tai 2. No niin, me ei sitten nähdä huomisen jälkeen. Ei varmaan. Se sen verran täällä sisämaassa tuuli, että tuossa vastapäisen kerrostalon alimmassa kerroksessa on piha, niin siellä on toi trampoliini, niin se oli lentänyt 2. kerroksen parvekkeelle. Oho. Siinä vaiheessa, kun mä hain kameran, jes, ikkunaan, vittu muistikortti puuttuu, koneesta muistikortti kameraa, takaisin ikkunaan, vittu se oli jo tippunut alas. Voi vitsi. Oho. Olisi ollut eeppinen kuva. Siis se oli oikeesti, se oli 2. kerroksen parvekkeen kaiteessa kiinni se trampoliini. Vähän aikaa sen, what the fuck. Onko Huna ja Joukon Kusta? Sekunnissa ja Briteissä on ollut 45 metriä. Hunaja ei kyllä ole mun kusta, että nyt on sulla jäänyt jotain kouluja käymättä. Tinyllä saattaa katketa kohta. Siistii. Meinaatko? Vähän heikosti vettää kyllä yhteyksiä. Jaa. Ainakin omaa. Onko käynyt Podamin keikalla? Mä oon kerran nähnyt Podamin livenä. Se oli Slipknotin lämpärinä. Ja oli hyvä. Mä oon kerran leirintäalueella. Jupenman kysyi hyvän kysymyksen kyllä. Vähän saa muistella. Missä te kaikki olette tavannut? Tinen mä tapasin, ensimmäistä kertaa varmaan Tiny Chatissa. Joo, mutta livenä ensimmäistä kertaa Pirkkalan AVC. Joo, se oli vähän, eikö hetkinen. Eikö me oltu, sehän oli vajaatusi? Ei, oli, joo. Just ennen vajaatusina, joo. Kyllä. Ja Joken tapasin itse asiassa kans Tiny Chatissa ja livenä sitten Teiskossa, kun oltiin mökkeilemässä. Ja Röpäsen mä tapasin livenä, kun me tultiin Eetun kanssa Virosta. Joo. Yhtä. Ja sitten tutustuin niin kuin Röpäseen varmaan Skypessä, kun Eetu puhui, että Röpänen on tehnyt kaikki sen noi kuvat kaikkiin juttuihin, niin mä pyysin Röpäseltä, että voiko se tehdä mullekin sitten, ja voihan se tehdä, ja niin. Itse asiassa mä just tosta muuten... Niin, sano vaan. Ei, sano vaan. Niin. Ei, kun tuo, että mitenkä tavattiin, niin eikö me ruvettu Tunderin kanssa olla enempikin tekemisissä silloin, kun sitä vajaatusina hommaa suunniteltiin? Joo. Silloin taisi olla se kriittinen hetki. Joo. Pikku hetki, meillä on jo ikkunat, mä pistän koteksi. Niin, mä olin sanomassa Tunder sun jälkeistä kuvajuttua, että mä just tänään mietin, että mulla on ihan vitusti liikaa tehtävää. Kun aina joku kysyy, että voit sä tehdä jonkun, mä en tietysti osaa kieltäytyä, mä aina sanon, että joo, kyllä mä voin tehdä. Niin menee kaikki aika niin. Pitäis varmaan oppia sanoa, että ei.
kun mä vaan aina haluan tehdä kaikkea. Röpönen, tee mulle outoa. No niin, kato, sieltä se tuli. Sitä mä en osaa. Paitsi, haluatko, että se on video? Kaikille, mitkä kuulokkeet teillä on? Mulla on Turtle Beach Air Force Z11, niin kuin on Röpöselläkin. Joo, kyllä. Itselläni on SteelSeriesin Siberia P2, kun tämä on, muistaakseni. En ole ihan varma. Tyydi, selvisi minkä takia meillä on nettiyhteydet vähän huonosti. No. Täällä on vähän myrsky taas. Joo. Modemi on seinällä. Mitä lenti sinne parvekkeella? On käyttänyt rahaa PC-tarvikkeisiin. Niin kuin viimeisen kuukauden sisällä vai vuoden sisällä vai niin Siis forever mä vai? en ole itse ostanut oikeastaan. Tää oli siis eka tietokone, minkä mä itse ostin. Niin hetkinen, 1030, 1100, aivopiedo. Siis alle 2 tonnia kuitenkin. Joo, helposti alle. About 1200, Tarvikkeisiin. Mitenkä kallis se minun mikrofoni oli? 90 toimituksina. Siis jos lasketaan niin kuin siitä, kaiken kaikkiaan, mitä on ikinä käyttänyt tietokoneeseen liittyviin tarvikkeisiin, niin mennään helposti 20 yli. Tää? Siis niin sanotaan sillä, mulla oli pitkään periaate, että alle 2 tonnin konetta ei osteta, siis puhutaan euroissa. Joo. 2 tonnin kone on, niin kuin, se on se mitä mä hommaan, niin mä yleensä ostan keskimäärin kerran vuodessa tietokoneen. Oh, joo. Jos nyt mietitään tässä niinku 5 metrin säteellä tietokonelaitteita, mitä mulla tässä on, niin on tässä nyt se varmaan 2500 €. Säkkiseltä. Joo. Mikä on paras makeinen meidän mielestä? Julia Karkit. Julia on kyllä, joo, se on kyllä Hieno. törkeä hyvä. Ehkä hyvä kakkonen on S-miksi. Mä en taas SMX tykkää. SMX on muuten, popcornien kanssa. Ai se. SMX on muuten sairaan hyvin. Mä en kyllä niistä salmiakin SMX, mutta ne hedelmää. Vetteres Mä en ite... Joo, Werthers. Mulla on tässä itse asiassa Werthersia just nyt. Mä en ite tiedä mikä olisi Euro 20. Tynny nyt hiljaa. Niin, mä en ite tiedä mikä olisi mun suosikki, koska mä syön niin paljon kaiken näköistä. Nytkin mulla on fanipaloja daimia tossa. Ne on hyviä, mutta aika paha sanoa mikä olisi suosikki. Voisin sanoa, että varmaan joku joulumakeinen, koska niitä tulee aina niin harvoin syötyä. Ai perhana Daimi, nyt kun sä sanoit se. Joo, Daimi. Daimi on hyvä, mutta se ärsyttää, kun se jää piruvissa toffee, kuule hampaisinkin, eikä se lähde hampaan pesulla ollenkaan pois. Niin. Se on Joo, mutta kato ärsyttävää. hei. Kielimiehiä. Eiku. Kyllä se sieltä lähtee, kun lipsuttelee pois. Tarpeeksi kovaa imee mitään. Mulle. Liinuskin et koskaan, koska mä en tykkää hernekeitosta. En mä katso. Mulla on tullut kammo siihen. Hernekkeet on niin hyvä, kun siellä on oikein isoja lihanpalasia, kunnon herneet siellä ja sit se on oikein namia. Siis parasta hernekeitto on semmonen, jos ei ole herneitä. Tää. Ei se ole Pelkkä liemi. Niin, että niinku lihaliemessä vaikka kinkunpalasia ja sipulia. Mutta ei herneet. Siis mieti se maku, jos sä kuvailet hernekeiton makuun, niin se maku on niin kuin, siis karkea vihreä. Mm-hmm. Jos joku maistuu karkealle vihreälle, niin what? Vitsi. Herneketto on hyvä, kun se laittaa tulista sinappia. Nam. No isä tykkää. Kamerakuva ei ole. Me striimataan peliä ja se peli ei ole näyttää. No isä sopi puuroja sinappia. Sitä mä ymmärrän. Puuro ja sinappi. Siis No, puuroon sekin laittaa on- sinappia. Miksei? Olen chiliä joskus laittanut. Kaurapuuroa chiliä. What? Joo. Minä asun Suomessa, koripalloilija. Joulukinkusta saa muuten parhaan hernekkeitä. Herneet ja mustikat on hyviä, kyllä. Mä käyn hetken aikaa pois, menee about 5 minsaa. Mä tuun kohta. Joo. Yes. Mikä on paras leffa, mitä te olette kattonut?
paras leffa niin kuin ikinä. Ikinä. Schindlerin lista on tosi vahvalla sijalla kyllä. Joo, niin on. Mä katsoin sen telkkarista joskus. En nyt muista, koska se tuli, mutta vähän aikaa sitten. Ja varmaan toi Catch Me If You Can. Sekin oli ihan... Siis tavallaan menee enemmän sellainen genreittä, että niinku... Sit on niinku esimerkiksi komediapuolella on parempia leffoja ja niin edelleen. Siis ei voi tavallaan yksilöidä vain yhteen leffaan. Mä oon kattonut leffoja ihan törkeesti. Mä katsoin Facebookin sitä sovellusta, tiiäks, että voit katsoa, että merkata, että mitä leffoja sä oot kattonut ja arvostella niitä. Ja siinä on satoja leffoja, mitä mä oon jo merkannut sinne. Ja koko ajan tulee vaan uusia. Joo, ton mä oon nähnyt, ton. Joo, sä tiedät ihan hyvin, että mä en käy salilla. Ja Zeus, en ole laskenut, mutta varmaankin kuulee alta 5 kertaa. Paitsi jos mä juon alkoholia, niin vähän yli 500 kertaa. Mä luulen, että muuten paras leffa, mitä mä oon kattonut, on American Pie, ne kaikki suunnilleen. Mä tykkään niistä, koska se on komedia. Joo. Sitten se Paranormal Activity oli oikeastaan, se oli ensimmäinen NS-kauhuleffa tai thrilleri, joka on oikeasti antanut mitään säväreitä. Siis se oli oikeasti fiilikset leffateatterissa, sitten tuli niinku kylmät väreet. Ja niinku Mä kävin kattoon tuon, oliko se uusimman Paranormal Activity leffateatterissa, ja se oli aivan paska. Mä näin se eka, mä en tiedä niistä muista vielä. Oot sä muuten niin jotain nyrkännyt katsoa vielä sitä Paha pappa-elokuvaa, joka tuli perjantaina? En oo käy. Se kuulostaa ihan lupaavalta. Hei, mitäs muuta elokuvia, mitkä niinku olisi tulossa, mitkä kiinnostaisi? Minä tuolla Rare Exportsin ohjaajallahan on uusi projekti, joka on, niin kuulostaa niin lupaavalta. Jaa. En tiedä, kuin julkista tietoa se on, mutta siinä on esimerkiksi käsittääkseni Samuel L. Jackson. Oho, jumalauta. Että sanotaan tällä, että pienelle puuhamiehelle on aika isot nimet tärähtänyt sinne. No joo, mutta Rare Exportsi oli kyllä helvetin hyvä leffa. Oli, ja se oli jännä, siis sehän lähti tämmöisestä, joku mainostoimiston asiakkaille tehtiin tämmöinen joululahjatyyppinen video. Ja siitä se lähti, joku tuuppasi sen tupeen ja se lähti ihan totaalisen hanskasta. Mä en ole ikinä muuten nähnyt sitä leffaa. Kato, tupesta löytyy ainakin ne lyhyemmät jouluversiot. Mutta varmaan löytyy se itse elokuvakin tupesta. Juu, okei. Mä muistan, kun kaverit vaan puhui siitä hirveästi silloin, kun se tuli joskus leffoihin. Joo, siis jos sä oot katsonut yhdenkin niistä alkuperäisistä vanhoista pätkistä, niin se on hyvin pitkälle samanhenkinen. Siis se on oikeasti, ne on pysynyt siinä omassa jutussansa niin tiiviisti, että se on aivan loistava. Peruna vai banaani? Siis riippuu mihin sä käytät sitä. Perunalastuihin banaani on paljon parempi kuin peruna. What? Ettekö te ole koskaan syönyt plantaanista, joka on siis banaanilajike, tehtyjä perunalastuja? Siis banaanilastuja olen syönyt. Mutta plantaanilla, siis ihan suolasia, siis niinku perunalastu, ihan täysin muuta, mutta perunan tilalla on vaan se plantaani. En oo kyllä syönyt. Kokeilukaa, ihan törkeä. Mistä löytää? Mä en tiedä, varmaan sitä... Varmaan Prismasta sieltä tämmöistä vittu sipsejäkin, mitä saa näitä. Itse asiassa voi löytyä ihan näistä luontaisista hyllyistä jostain marketeistakin. Se periaatteessa muuten näyttää ihan kuin perunalastuilta, mutta niissä vaan näkyy ne banaanille tyypilliset siemenet siellä keskellä. Jaha. Kyllä mä siis kuivattua banaanihan myydään. Saa siis... Joo, mutta sittenhän sehän on se makea banaani. Sittenhän on olemassa tämmönen niin kuin ei niin makea banaani. Okei. Sitten plantaani nimellä sitten. Niin siitä voi tehdä oikeasti ihan vaikka perunamuusityyppistä juttua. Jaha. Sitä ei voi taas syödä sellaisenaan. Sama idea kuin peruna, että sä voi syödä sitä raakana. Banaanilla sairaus. Siis se on itse asiassa hyönteisongelma, mutta se on aika pitkälti käsittääkseni hanskassa. Kumpi pitäisi hävittää maailmasta, jos olisi pakko valita alkoholi vai tupakka kautta nuuskatuotteet? Siis nuuskahan on tupakkatuote. Mä sanoisin, että alkoholi. Koska se aiheuttaa niin paljon ongelmia. Joo, mä sanoisin itse asiassa saman. Joo. Jos mä olisin joku diktaattori, niin mä sallisin kannabiksen ja poistaisin alkoholin. Sama homma. Banaania päivittäin. Ei, mutta kyllä mä viikoittain syön.
Varmaan banaaniviikossa se. Se on hyvä albumilla. Banaani viikossa pitää Tinun Hollannissa. Sehän on aivoruokaa siis. Banaani tekee hyvää aivoille ja näin syksyllä se tekee hyvää sillä, että sulle ei tule syysmasennusta. Narkki. Tekeekö se narkkariksi, jos haluaa poistaa alkoholin ja niin kuin hyväksyä kannabiksen? Pitää muistaa, että sana narkomaani, josta narkkihan on puhekielinen versio. Narkomaani vaan tarkoittaa suoraan käännettynä lääkeaineiden väärinkäyttäjää. Aivan. Eli Ja toisekseen, mä en ole koskaan edes kokeillut kannabista, mutta mä silti pidän sitä vähemmän haitallisena niin kuin yhteiskunnallisella ja yksilöllisellä tasolla kuin alkoholia. Jos pitäisi valita, niin kyllä mä mieluummin sallisin kannabiksen kuin alkoholia. Joo. Itse alkoholia käytänkin. En millään laillista kannabista. Niin, jos alkoholi pidettäisiin laillisena, niin en laillistaisi kannabista. Mutta jos pitäisi niin kuin valita, että kumpi mieluummin laillistetaan, alkoholi vai kannabis, niin kannabis. Siinä vaiheessa minä lopettaisin ryyppäämisen, enkä alkaisi käyttää edes kannabista. Sanotaan sille, että mä asun Hollannissa, ja jos verrataan isoa hollantilaista kaupunkia perjantai-yönä mihin tahansa suomalaiseen isoon kaupunkiin, niin Suomesta löytyy 100% varmuudella törkeän paljon enemmän niitä humalaisia känniääliöitä oksentamassa, riehumassa, tappelemassa kuin Hollannista. Ja siihen on ihan selkeä syy. Niin, koska siellä se on laillista. Ja toisekseen täällä alkoholi on puolet halvempaa kuin siellä. Et jos täällä olisi oikeasti alkoholismiin taipuvaisia tyyppejä, niin kyllä ne täällä sai sitten sen vedettyä sellaisen kuosiin, että se näkyisi kadulla. Mutta ei. Et vaikka Amsterdamiin, niin ainoat, jotka siellä on kännissä koheltamassa, on turistit. Niin. Ja kun menet mihin tahansa muuhun kaupunkiin, jos ei käytännössä ole niitä turisteja, niin ei siellä ole mitään alkoholiliitännäisiä järjestyshäiriöitä. Menet Suomessa vaikka ihan Tampereen kokoiseen paikkaan perjantai-yönä katteleen sinne keskustaan, niin ei sun tarvii montaa metriä kävellä, kun sä näet ensimmäisen niin kuin, joko tappelemassa tai oksentamassa. Joo. Jos käyttää kannabista, niin pakosta joskus siirtyy kuumempiin aineisiin. Ei. Ei. Se riippuu ihan oman mielen hallinnasta. Niin. Siis ihan yhtä lailla kuin jos sä käytät alkoholia, niin siirrytkö siitä vahvempiin aineisiin. Niin. Alkoholi on vahvempi riippuvaisuutta aiheuttava kuin kannabis. Tuleeko tästä kukaan Porin YouTube-mittiin? En usko. En usko mäkään. Näillä näkymin mulla ei kukaan ilmoitellut, tai mulla oli kyyti yhdessä vaiheessa, mutta siitä ilmoitettiin, että sori, sun paikkas menikin 3 viikkoa sitten. Että niin. Mihin maihin olette matkustaneet? Haimaa, Itävalta Tuun kohta takas. Jop. ja Ranska, Britannia, Tunisia, Kreikka, Kypros, Espanja, Portugali, Ruotsi, Norja, Tanska. Siinä taitaa ollakin. 3 viikon päästä se vielä luettelee niitä maita. Mä oon käynyt Turkissa, Latviassa, Virossa ja Ruotsissa. Ja Turussa. Ei tullut maaksi laskea. Lasketaan. Ei se ole Siitä- Suomeen siitä- aikaa. Mitä mieltä on Ruotsista kielenä? No, mitä mieltä mä nyt olisin? Ymmärrän kieltä, en osaa puhua. Tere tulemasta. Se on vähän valmistamiseen. sama. Siis ruotsin kieli, siis sehän toimii ruotsalaisille tosi hyvin. Se on niille tosi kiva juttu, että niillä on oma kieli. Mutta se, että minkä takia se Suomessa pakolla opiskellaan, niin sitä mä en ymmärrä. Ilman sinänsä ruotsin kieltä on mitään vastaan, vaan sitä, että sitä opetetaan täällä pakolla jäänteenä sodasta, josta on aikaa todella kauan. Niin. Mä tiedän, pitäisikö tässä vallottaa ruotsi vai miten tämä homma saadaan korjattua. Mä oon yläasteelta asti ollut mukana järjestössä, joka tekee töitä pakkoruotsia vastaan. Tuli mieleen Olen tässä. Ja vastainen. Kerro vaan, Ei, mä olin vaan sanoin, että mä tulin takas. Hinta Samoin. Jokke. Niin. Haluatteko vaihtaa jonkin aiheeseen? Joo, Yksittäiseen aiheeseen. Kyllä, mulle sopii. Vaikkapa riisifrutti.
Ei. Mulla olisi yksi ehdotus itse Justiinsa asiassa. hain jääkaapista riisifruttia. Kerro Tää on Jokke. Itse asiassa nyt on se, mikä on ihmisten mieltä pahoittanut hyvin paljon. Ei mentaalisavukkeesta nyt puhe, vaan tämä polkupyörien vakuuttaminen ja rekisteröinti ja nämä. Voi vittu. Niin. Älkää alko tollasia. Siis siinä on pointti, minkä takia se juttu on tehty. On. Sen ryhmän tavoite ei ole toteuttaa näitä lausumia, mitä ne on sanonut, vaan niiden on tarkoitus nostaa esille ne asiat, minkä takia näihin lausumiin päätyttiin. Polkupyörät aiheuttaa Suomessa onnettomuuksia yllättävän paljon. Ja suurin osa niistä jää täysin selvittämättä puhtaasti sen takia, että niitä ei voida tunnistaa niitä ihmisiä. Ja toinen, se kun ne tunnistetaan ja saadaan ne kiinni, niin niillä ei ole mahdollisuuksia korvata niitä vahinkoja, mitä ne on aiheuttanut. Eli se vakuutus korvaisi puhtaasti ne vahingot. Ihan samalla kuin autoissa on vakuutus sitä varten, että se korvaa sen vastapuolen vahingot. Perusautovakuutus, joka on pakollinen, korvaa vain ja ainoastaan sen vastapuolen vahingot. Siinä on pointti, että fillaristeilla olisi sama idea. Se, että onko se järkevää olla 100 € hintainen vuodessa, niin on taas sitten eri asia. Mutta se, että jos esimerkiksi polkupyöräilijä järkevä summa olisi jotain tyylin 20 nurkilla. Jos 20 maksat siitä, että se sun aiheuttama onnettomuus ei mekkä sun omasta pussista ja pahimmillaan aja sua taloudelliseen ahdinkoon sen takia, että sä oot pistänyt paskaksi jonkun 300 000 euron Ferrarin kyljen sillä fillarillas, niin se on loppupeleissä aika pieni raha. Ja se rekisteröinti. Jos se, että sun pyörässä rekisteröidään tietokantaan samalla lailla kuin autot, eli sille myönnetään rekisteritunnus ja sille lyödään runkonumerot ja kaikki talteen, se vaan yksinkertaisesti parantaa sitä sun mahdollisuutta saada se oma fillaris takaisin, kun se varastetaan. Polkupyöriä varastetaan törkeät määrät Suomessa. Movie Makeri, tässä vaiheessa sun pitää tietää, että Tiny muuttaa takaisin Suomeen ensi vuonna. Ja se laki ei todellakaan tule vielä ensi vuonna. Tai en usko ainakaan. Hollannissa on siinä mielessä jännä lakitilanne, että polkupyöräilijä ei ole koskaan syyllinen onnettomuuteen, vaikka se aiheuttaa sen. Ai joo. Täällä lainsäädäntö on ihan eri stanssilla. Täällä jalankulkija ja polkupyöräilijä on liikenteessä se kaikista voimakkain ja tärkein. Kaikki autoilijat varoo polkupyöriä just siitä syystä, että polkupyöräilijä ei koskaan ole väärässä. Eli jos tulee onnettomuus, vaikka se polkupyöräilijä aiheuttaa sen, niin maksaja on se autoilija. Joo. Ja siinä on oikeasti hyvä pointti. Se, minkä takia se on tehty, niin sillä on tiputettu pyöräilijöiden kuolemat ja loukkaantumiset murto-osaan siitä, mitä se oli 70-luvulla. Mr. Pressi, sä oot saanut vastauksen tuohon kysymykseen mun striimeissä varmaan 10 kertaa. Tiny ei ole ikinä polttanut tupakkaa, ei ole ikinä maistanut kannabista. Ei. Niin. Eikä ole tarvettakaan. Niin. Siis mä en näe mitään pahaa, jos aikuinen ihminen polttaa kannabista. Ja mä jopa kannatan sen laillistamista, mutta mulla ei itse ole henkilökohtaisesti mitään tarvetta sitä tehdä. Mulla riittää alkoholia. Ja en mä sitäkään määränsä enempää käytä, mutta siis se vaan ei ole mulle mikään tarve. Joo. Täällä se tietysti ihan helppo kävellä tuohon 300 metrin päähän kauppaan ja ostaa sitä ja kokeilla, mutta ei mitään kiinnostusta. Ja asia on käsitelty. Hollannissa ei ajeta polkupyörillä autojen kanssa. Täällä on äärimmäisen hyvä verkosta polkupyörillä ajaa omia polkupyöräteitä, polkupyöräväyliä. Täällä pääsee polkupyörällä itse asiassa melkein useampaan paikkaan kuin autolla omaa väyläänsä. Onko se paremmat väylät kuin Helsingissä? Kyllä, ehdottomasti. Sä pääset oikeasti, ainakin esimerkiksi kaupungeissa, sä pääset kirjaimellisesti joka ikiseen paikkaan pyörällä ajamalla omaa väyläänsä. Isoissa kaupungeissa on suuria alueita, johon sä et autolla pääse ollenkaan. Esimerkiksi ottaa vaikka Amsterdamin, joka on suurimpia kaupunkeja, niin siellä on enemmän parkkihalleja polkupyörille kuin autoille. Että mietit, Amsterdam on kuitenkin jotain, sanotaan koko pääkaupunkiseutu on ehkä 1,5–2 kertaa isompi. Ja siellä on oikeasti kirjaimellisesti enemmän parkkihalleja polkupyörille kuin autoille. Ja kun mietit, siihen mahtuu kuitenkin siihen yhden auton ruutuun mahtuu 20 polkupyörää.
niin niitä paikkoja sitten siellä on vielä suhteessa ihan törkeästi enemmän. Täällä ei vaan yksinkertaisesti kannata autolla mennä mihinkään isoon kaupunkiin. Oho. Ja se kaikki juontaa siihen, että mitä se oli, 71, täällä kansa nousi barrikaadeille. Siis koko maa pysähtyi. Ihmiset nousi kaduille, että hei, tää on loppunut tähän, että nyt täällä on niin paljon lapsia ja aikuisia kuolee liikenteessä polkupyörillä, että tää vaan loppuu. 2 vuoden sisään koko maassa oli polkupyöräverkosto. Joka paikkaan pääsee pyörätietä, pyörähuoltamoita ja pyöräkorjaamoita on enemmän kuin autohuoltamoita. Sä pääset oikeasti, jos sulla hajoaa pyörä, niin sulla ei ole melkeinpä mistään 5 kilometriä pidempi matka kävellä lähimpään pyöräkorjaamoon. Mukaan lukien maaseutu. Siinä on pointtiinsa. Täällä siis kaupunkien keskustat on paljon rauhallisempia ja asiallisempia, koska on polkupyörillä. Porukka kulkee polkupyörillä. Se vaan on yksinkertaisesti järkevää. Onko se paljon tandempyöriä? Ei, rahtipyöriä ihan törkeästi. Siis semmosia, joko että on semmoinen iso kontti edessä tai takana tai puolessa matkassa. Ja siis porukka oikeasti tekee muuttokuormia polkupyörällä. Tää. Se ei ole mikään ihme nähdä ihminen vetämässä polkupyörällä sohvaa. Jaa. Mutta siis se vaan johtuu siitä, että täällä on infrastruktuuri siinä kunnossa, että sä voit oikeasti viedä polkupyörällä sohvan. Sun ei tarvitse pelätä liikenteessä ajaa sen sohvan kanssa siellä bussien välissä niin kuin mukulakivillä. No, täällä on ihan oikeasti joka paikassa törkeen hyvät pyörätiet. Mutta kyllähän niin kuin esimerkiksi poliisi taas sitten panostaa myös siihen, että pyöräilijät käyttäytyy. Et kyllä poliisi niin kuin ottaa kantaa siihen, että jos pyöräilijä kulkee esimerkiksi ilman valoja tai tällainen, niin kyllä siitä tulee niin kuin sanktioa. Että kyllä, niin kuin, kyllä täällä niin kuin tavallaan tiukemmat säännöt on kuin Suomessa, mutta silti se pyöräilijä on aina kuningas. Kyllä, kyllä. Olisiko teillä muuta aihetta, kun minun mielestä tämä kyllä käsiteltiin aika hyvin jo tässä tuo verotusta, että meillä oli niin hyvä pointti asiassa. Kyllä. Siis mä tein vielä ennen kuin mä lähdin Suomeen, mä tein täältä videon, jossa mä näytän miltä on ajaa pyörällä täällä Hollannissa. GoPro-kamera päässä silloin. Mulla on action cami tuolla, että mä raahaan fillarin johonkin, vaikka Amsterdamiin, siis mahdollisimman ruuhkaiseen kaupunkiin. Ja siis täytyy muistaa, että maa on niin kuin about 4% pinta-alaltaan Suomesta, mutta täällä on 16 miljoonaa ihmistä. Niin kuin, täällä on sitä liikennettä, mutta silti se toimii. Silti polkupyöräilijän on turvallista liikkua jopa isossa kaupungissa ruuhka-aikaa. Jep. Kuulostaa hyvältä videota odotellessa. Joo, kyllä täytyy järjestää se. Onko teillä muita aiheita mielen päällä, mistä te haluaisitte keskustella? No, pitääkö me nyt kaipautua tähän mentaalisavuketapa-videoon, tähän viimeiseen? Minun mielestä me voitais kyllä, mutta uskattaako sitä puhua julkisesti? Miksei? No se on itse laittanut videon YouTubeen, eli se on julkista riistaa siinä vaiheessa. Että se... Voidaan tarttua tuohon varettamisjuttuun myöhemmin. Mihin? Siis varettamisjuttu heitti toi Toni Torviseen, niin se on ihan hyvä sekin. Siis tuohon läski-asiaan, siis joo, se on vähän niin kuin käsityskysymys, että mikä on läski. Toki mentaali tarkoitti siinä videolla nimenomaan niin kuin liikalihavia. Joo, siis sehän sanoi siinä, että ihminen, joka painaa yli 150 kiloa. Niin, joo siis... Niitsa mä palaan tohonkin vielä. Niin joo, onhan se periaatteessa 90% tapauksista se on itse aiheutettua tavalla tai toisella. Se voi olla myös kasvatuksesta johtuvaa, sulle on vaan tungettu sitä roskaruokaa lapsesta asti, niin sä oot vaan tottunut syömään sitä roskaruokaa. Niin. Mä oon lihava ihminen. Mä oon jopa liikalihava ihminen. Joo, mutta mulla on kunto kondiksessa. Mulla ei ole mitään ongelmia siitä sen asian suhteen. Toki mulla on tavoite laihduttaa. Toki mulla on tavoite, että mä oon pienempi. Ei siinä mitään. Mutta se tavallaan, että niin kun, missä menee tavallaan raja? Että niin okei, jos on 300 kiloinen ihminen ja sä vaikka varaat lennon itsellesi,
niin onko se kohtuullista, että sä varaat sen yhden paikan, jonka sä tiedät, että sä et tule mahtumaan siihen? Ja sitten se sun vieressä istuva ihminen tulee käytännössä kärsimään siihen, koska sä joudut nostaa sen välikahvan siitä ylös, että sä yksinkertaisesti on fyysisesti mahdollista mahtua siihen penkkiin, ja sitten sä pursuat sinne sen kaverin penkille. Vai pitäisikö lentoyhtiö velvoittaa varaamaan 2 paikkaa? No tuolla Amerikoissahan, siellähän on just ollut jotain uutisia siitä, kun ne myy 2 paikkaa yhdelle ihmiselle, kun se ei mahu siihen yhteen. Joo, siis no näinhän se on. Mutta siis siinä on toisaalta pointti. Okei, että tietysti se toinen paikka voi olla vaikka vähän halvempi, niin kuin solidaarisuussyistä tai tälleen. Mutta siis mietipä ittees siihen viereen. Joo, Mä en mahdun yhteen paikkaan, mutta kun mentiin Kroatiaan lennolla, niin siellä oli semmoinen mamma, oletan, että se oli Saksasta, mutta niin kuin mamma, joka oikeasti se oli niin iso, että se vaan ei yksinkertaisesti fyysisesti mahtunut siihen paikkaan, minkä se oli ostanut. Sattui olemaan kumpaankin suuntaan samassa koneessa. Ja voin kertoa, että se sen vieressä istuvan ihmisen matka ei varmasti ollut sen rahan arvoinen, minkä se oli siinä omasta paikastansa maksanut. Tavallaan eihän se ole reilua sille ihmiselle, joka sen vieressä istuu, että se valtaa sitten sen paikasta vielä niin kuin 20 senttiä. Joo, tässä kannattaa kuitenkin nyt silleen ajatella asiaa, koska täällä Sotkamossa mä tiedän muutamia henkilöitä, jotka on niinku sairaalollisesti, niinku sairauden takia on isoja ihmisiä. Mutta onko se sitten oikeutettua se, että niin, jos sairauden takia on pakosta liikalihava, niin olisiko se oikeutettua sitten silleen, että pitää... No, mutta edelleen, ei se sairaus edelleenkään oikeuta sen taas tavallaan istumasta sen toisen sylissä. No ei se toisella, mutta siis, vähän niin kuin käännettävällä veistä haavassa. Joo, mä ymmärrän sen pointin, mutta siis tavallaan eihän se sen vieressä istuva, eikä se lentoyhtiö niin kuin käännä sitä veistä siinä haavassa. Et kyllähän sillä on ollut tiedossa jo ennen kuin se on varannut sen matkan, että se ei tule mahtumaan siihen 47 sentin jakkaraan, mikä siellä on tarjolla. Kyllä. Sehän on tiennyt sen jo, kun se varaa sen lennon. Eli se periaatteessa, jos se veitsen haavassa kääntäminen, jos se halutaan näin sanoa, niin onhan sekin ollut jo tavallaan itse aiheutettua. Niin, jos se on sairaalollisesti lihava, niin se on itse aiheutettua. Joo. Ei, en mä sitä tarvitse, vaan siis se, että kun sä meet lentokoneeseen, niin sä tiedät etukäteen, kuinka leveä se penkki on. Jos sä tiedät, että sä et tule mahtumaan siihen, niin olisiko se ihan järkevä ratkaisu tehdä sillä asialle jotakin? Esimerkiksi kuinka moni tämmöisessä tilanteessa oleva ihminen on kysynyt lentoyhtiöltä, että onko tähän olemassa joku ratkaisu, johon lentoyhtiö on voinut ihan hyvin voinut sanoa, että hei, me voidaan varata sulle 2 paikkaa, että sä mahdut siihen. Tokihan se on bisnestä, että jokainen paikka halutaan myydä, mutta eihän se ole lentoyhtiönkään etu tavallaan myydä 350-kiloisen ihmisen viereen paikkaa jollekin toiselle, kun tiedetään, että se tulee istumaan sylissä. Että tavallaan, että okei, voishan lentoyhtiökin varautua siihen, että siellä on niitä isoja ihmisiä. Totta kai. Mutta tavallaan onhan ne varautunut. No, siellä on ykkösluokka, jossa on leveämmät jakkarat. Niin, Rokonen. Niin, ennen, vaikka onkin se ykkösluokka, niin voisi periaatteessa tehdä jonkun halvemmankin luokan, missä olisi niinku leveämmät penkit ihmisille, jotka ei mahu niihin halvan. Joo, mutta se tavallaan, että kuinka moni iso ihminen haluaa ostaa lipun läskiluokasta. Niin, totta. Eihän siis okei, tehdään oma osasto ihmiselle, jossa on isompia penkkejä ja tällainen, ja vaikka se nimetään niin kuin vaikka Super Size tai mikä nyt vaikka niin kuin The Easy, mikä tahansa luokka se onkin, niin kyllähän se ensinnäkin se vie tilaa lentokoneessa tietyn määrää, joten se hinnoitellaan sen mukaan paljon se vie tilaa se paikka. Totta kai. Samalla lailla se ykkösluokka on kalliimpi just siitä syystä, että se vie enemmän tilaa ja enemmän resursseja. Ja esimerkiksi halpalentoyhtiöillähän ei ole enää ykkösluokkaa siinä merkityksessä kuin aikaisemmin. Eli niillä on, ne ykkösluokat on vaan paikkoja, jossa jätetään joka toinen paikka tyhjäksi. Ne on samoja penkkejä. No mitä jos sellainen iso ihminen menee 2 penkille, niin miten se turvavyö menee kiinni? Ylettyykö se sieltä toisesta penkistä toiseen? Jatkopalat. Ne on Joo, ja ne on ensinnäkin yhteensopivia, että sä voit yhdistää sieltä
toisesta penkistä sen naaraskappaleen siihen seuraavan penkin uroskappaleeseen. Että se ei ole tavallaan, se ei ole mikään aika, se on ihan täysin toteutettavissa oleva juttu. Tosi monessa koneessa ne keskijakosysteemit on semmoisia, että se ei mene kokonaan sinne penkkien väliin, vaan se jää sieltä ulos, joten sulla on selässä se käsinoja. Ja aika monessa myöskin siis sillä, että sitä ei välttämättä saisi siirrettyäkään. On ollut semmoisessa, missä sitä käsinojaa ei saa liikuteltua. Se on siis, sitten vähän totta hankalempi. kai bisnestä, että niin se tila, minkä ne myy sieltä koneesta, niin se täytyy jollain tavalla vastata heidän niin tavoiteltua, budjetoitua niin systeemiä, että se ei se ole hyvän tekeväisyyttä. Jos joku on iso, niin ei sitä sen takia sitten niin myydä ihan nolla hintaan sitä ylimääräistä tilaa sille, koska siihen hintaan voitaisiin myydä 2 paikkaa normaalihintaan. Niin. Siis hyvän tekeväisyyttä. Jos tämä olisi valtiollisia nämä lentoyhtiöt, niin mä jotenkin ymmärtäisin, että siinä allokoitaisiin sitten liikalihavien niin kuin, paikkoja. Mut siis joo, maailmassa on enemmän ja enemmän ylipainoisia. Mutta se, että oikeuttaako ylipaino, olisi sitten itse aiheutettua tai sairaudesta johtuvaa tai rakenteellista tai mitä hyvänsä, niin oikeuttaako se samanhintaiseen lippuun välttämättä, niin ei mun mielestä. Mä oon pitkä ihminen, kyllä mä maksan siitä, että mä menen paikkaan, johon mä mahdun pituussuunnassa. Maksan siitä ylimääräistä, että mä pääsen niin kuin eturiviin, että mun jalat mahtuu sinne. Kyllä. Onko Mitä muilla muuta on mielipiteitä? No, ei oikeastaan. Ja ettei nyt anta niin tyhjältä vastauksen taas, että... Joo, mutta minun mielestä tässä nyt vähän karattiin itse aiheesta, eli nyt puhuttiin, no tietysti läskestä me tässä puhuttiin, mutta tässä liikka oli lentokoneet nyt mukana, että... Niin, joo. Se on esimerkki se lentokone. Joo. Totta kai esimerkiksi bussissa se ongelma on periaatteessa ihan sama, että kyllähän se yksi ihminen vie siellä bussissa sen 2 paikkaa, mutta se tavallaan ei ole niin tavallaan kärkevä siinä kohtaa, koska se tavallaan se bussimatka on niin lyhyt verrattuna johonkin 24 tunnin lentoon Taimaahan. Et niinku, se on vähän eri asia sitten vaikka bussissa vähän jalotella tai vaikka vähän seistäkin välillä ja niin edelleen, että se ei ole niin, siellä ei ole niin yksilöityjä paikkoja. Se lentomatkustaminen on vaan se kärkevä siinä mielessä, että se, jokaisella on oma paikkansa siellä ja se, että jos joku tulee sun paikalle istumaan, niin Niin, mutta minun mielestä sanotaanko, että tämä mentaalisavukkeen käsitys, tai miten mä voisin sanoa, reaktio läskeistä ihmisistä, niin on aika tyrmistyttävä. Se ei saanut, enimmäkseen se ei saanut meikäläistä miettimään omaa kokoani, vaan mulla rupesi enimmäkseen mietityttämään se mentaalisavuke itsessä, että minkälaisen mielikuvan se on saanut lihavista ihmisistä ja mikä se mielipide niistä on, jotenkin se on ehkä se hämmentävin asia. toisaalta siis oli sillä pointti. No, hyvin Siis pieni niinku- pointti, mutta Se stereotyypiaa. joo, mutta siis et niin kun, se oli yksilöityjä tapauksia, josta se puhuu tavallaan. Että esimerkiksi tilanne McDonald's, iso ihminen tilaa Hesburgerista, joka meidän kanssa. Että tilaa listan suurimman hampurilaisen ja ottaa siihen laittikolan. Joo, on se vähän surkuhupasaa, mutta toisaalta jokainen säästetty kalori. Mutta plussana vielä tähän, mä huomaan selkeä makueron laittikolassa ja normikolassa. Totta kai. Tiedän ihmisiä, jotka juo laittikolaa pelkästään sen maun takia. No, kyllä. En kyllä huomaa niissä missään mitään makueroa. Jos kokiksen tuotteista puhutaan, niin jokainen 3 kolatuotetta on ihan eri makuisia. Kyllä. Mä itse tykkään Zero-kolasta. Joo. Se vaan että puhtaasti maun vuoksi. Mä en sitä sen kalorimäärän suhteen ole miettinyt silleen, vaan se vaan on mun mielestä kaikista raikkain kola, mitä niillä on tarjolla. Itse mä tykkään kaikista, mutta mä juon vaan sen Pepsi Maxia, koska se on sokeritonta. Joo, ja Pepsistä kans niin kun, nyt vaihtuu taas puheenaihe, mutta mä tykkään itse Pepsi Maxista enemmän, siis sen maun takia. Joo, toi just se, että mä en siedä Pepsiä yksinkertaisesti. Joo. Mä oon niin kokis. Ja siis okei, kyllä mä juon näitä halppiskolia. Esimerkiksi täälläkin mä juon lähinnä paikallista niin kuin NS-pirkkaa. Ihan vaan sen takia, että se on vaan hyvä. Ja se kokis on kuitenkin 2 kertaa kalliimpaa. Itse Et asiassa, niinku- niin. Joo. Sano, joku asia. Ei kun tuossa Alluboy
98 kirjoitti aika hyvin, että ei kyllä lihavissa ihmisissä ole muuta kuin ulkonäkö. Jos netissä keskustelee lihavalle ilman, ettei tiedä tätä, ei siinä keskustelussa huomaa mitään eroa, kuin juttelisisi kasvokkain kuin anorektikon kanssa. Minusta tämä on, mä oon huomannut tätä, en nyt voi sanoa niitä tiettyä kertaa, mutta heti kun katsot, että hei, ihminen on isokokoinen tai lihava, niin jotenkin tulee semmoinen käsitys, että se, jolle sä puhut, niin jos se on jotenkin semmoinen vähän niin kuin oma hyväinen sille, että voi vitsi, että mä oon laiha ja kaikkea tämmöistä, niin se ihmisen, mitä mä voisin sanoa, puhetyyli ja ele ja kaikki tämmöiset näin, niin se muuttuu se hirveän oma hyväiseksi ja se ei arvosta sitä isompaa ihmistä. Tai mitä mä voisin sanoa paremmin, en mä oikeastaan tiedä, mutta niin, sanotaan, että lihavat ihmiset on niin erilaisia ja ihan perseestä. Joo, siis ihmisen mielikuva muuttuu viimeistään siinä kohtaa, kun se näkee sen toisen ihmisen. Ihan vaan vaistojen perusteella. Siis ulkonäöllä on merkitys ihan muutenkin kuin lihavuuden suhteen. Siis sä voit puhua ihmisen kanssa, jutella ihmisen kanssa näkemättä sitä ihmistä ja sulle tulee tietty kuva siitä ihmisestä. Niin. Kun sä näet sen ensimmäisen kerran, niin siinä on hetki aikaa, jolloin sun mielipiteisiin ja ennakkoluuloihin siitä ihmisestä vaikuttaa sen ulkonäkö sen jälkeen, kun sä oot nähnyt sen. Se, että onko sä riittävän älykäs ihminen ymmärtää sen eron. Siis että sä oot tutustunut siihen ihmiseen, sulla on tullut tietty mielipide sen ihmisen ajatusten perusteella. Että pystyykö sä pääsee sen ulkonäön tuomien ennakkoluulojen ylittää sit sen jälkeen on sitten toinen juttu. Niin. Et niin kun, monelle on tosi tärkeää esimerkiksi parisuhteissa se, että se kumppani näyttää tietynlaiselta. Ja voidaan sitten siitä henkisestä puolesta vähän tinkiä, että joo, toi on täys kusipää, mutta kun vittu sillä on hyvä kroppa. Et niin kun on tietyt painopisteet, mitä ihminen henkilökohtaisesti arvostaa enemmän kuin toisia. Et toiselle se on oleellista, että se kumppani on sairaan timmi ja niin edelleen. Niin. Sitten taas toisille on äärimmäisen oleellista, että se ihminen on semmoinen, jonka kanssa tulee toimeen näytti se miltä hyvänsä. Mutta se on taas preferenssijuttu. Mutta sitten kun se asia viedään tavallaan niin kuin sitten yksityiselämän ulkopuolelle ja mennään niin kuin, työelämään ja mennään niin kuin virallisiin piireihin, että tavallaan mietit vaikka työhaastattelijan, että se on lukenut sun CV:n, sä oot tämmönen tyyppi ja tällainen. Ja se on jopa jutellut sunkaan puhelimessa, että okei, sä oot hyvä tyyppi, sä kuulostat potentiaaliselta ihmiseltä meidän vaikka töihin. Ja sä menet paikalle ja sä oot vaikka lihava. Että tavallaan, että niin siinä kohtaa se osa sitä ammatillista osaamista pitää olla myös se, että se kykenee sen niin kuin pärstäkertoimen ohitte miettimään, että hei, tämä on oikeasti pätevä tyyppi, että okei, se nyt on vähän iso tai laiha tai gootti tai mikä vaan niin kuin visuaalinen juttu. Mutta kun se on oikeasti tutustunut siihen ihmiseen niin faktapohjalta sitä ennen, niin kykeneekö se ihminen sitten pääsee siitä niin kuin visuaalista oman vaistonvaraisesta niin kuin mielikuvasta sitten ylitte ja toteamaan, että hei, tämä oikeasti on pätevä tyyppi. Että niin kuin, okei, että se on iso, että mitä sitten ostaa sille isompi tuoli. Niin kuin, että se pointti se, että pystyykö ihminen niin kuin ammatillisessa ympäristössä pääsee ylittää siitä niin kuin henkilökohtaisesta ulkonäköön perustuvasta niin kuin preferenssistä. Niin. Tuntuu kovin hiljaa. Isokokoisista ihmisistä. Ja, hei, mä palaan, Nitso kysyi aikaisemmin yhden kysymyksen, joka on hyvin lyhyt ja ytimekäs. Kannattaako Hollantiin tulla kokkipuolelta, ravintola-alapuolelta opiskelemaan? Kyllä. Esimerkiksi Wageningenissä on monta erittäin arvostettua alan koulua, jolla on oikeasti hyvät maineet. Tänne on helppo tulla ihan englannin osaamisella. Täällä ei välttämättä tarvitse osata hollantia. Iso osa niistä kouluista toimii englannin kielellä ja se oppimateriaali ja kurssit sun muut käydään englanniksi. Eli suosittelen. Toki täällä on käytännön hankaluuksia rekisteröintien sun muiden kanssa, mutta kaikki muutkin niistä on aikaisemmin selvinnyt, että rohkeasti vaan. Tänne vaan. Täällä on ihan hyvä olla. Kyllä. Haluatteko te pitää pienen tauon tässä? Ei kai tässä sen suuntaan tauon tarvetta. Joku kysymys oli vielä, mitä mä sanoin, että palataan siihen. Mikähän se oli aikaa sitten?
Kuinkahan se kysymys muista? Paha sanoa. Homoavioliitoista on puhuttu. No, Juusto Hermanni on kysynyt kovasti kyllä homoavioliitoista. Se on kuullut koko ajan siellä. Niin on, mäkin on kattonut sitä samaa, että se on vähän Avataan nyt homoavioliittoasiaa sitten, että niin kuin, niin, mitä on avioliitto? Se on kirkollinen instanssi. Eli se on kirkollinen tämmöinen tapa merkitä parisuhde pysyväksi niin kuin varsinaisesta merkityksessänsä. Mutta nykypäivänähän on erotettu valtio ja kirkko, ainakin Suomessa. Ja silti avioliitto on myös valtiollinen instanssi, joka oikeuttaa tiettyihin etuihin ja asioihin. Mun mielestä mä en haluaisi nähdä, että kirkko sanelee edelleen niin kuin sääntöjä ja asetuksia siihen, mikä on pätevä avioliitto. Se, että voiko kaksi ihmistä mennä avioliittoon keskenään, jos ne on samaa sukupuolta, niin mun mielestä kyllä. En mä näe siihen mitään estettä. Siis, sehän on vaan parisuhteen tavallaan lujittava, pysyvä. Siinä siis mun näkövinkkelistä pysyvä, siis tämmöinen niin kuin lopullinen sitoutuminen henkilöön. Okei, nykypäivänähän sehän on käytännössä jotain ihan muuta, koska mitä se Suomessa avioeroprosentti on lähempänä 50. Mutta mun näkövinkkelistä se on niin pysyvä sitoutuminen ihmiseen, joka silloin pointtinsa. Siinä lujitetaan sitä parisuhdetta ja siinä niin kuin sitoudutaan toiseen ihmiseen ja ollaan valmiita selvittämään ongelmat ja niin edelleen. Ja siinä luodaan vakaa pohja esimerkiksi kasvulle. Et kun on avioliitto, niin se on selkeästi pysyvä juttu ja niillä lapsilla on pysyvä pohja kasvaa ja niin edelleen. Mutta niin, mun mielestä joo, kyllä homoavioliitot mun mielestä on ihan yhtä ok kuin heteroavioliitotkin. Kyllä, siis minä olen Se, että kirkko ei välttämättä, siis mä en näe tarvetta kirkolle hyväksyä sitä. Siis se on mulle ihan sama, mitä kirkko hyväksyy. Okei, kirkolla voi olla omat säännöt, että kirkko ei siunaa omaa avioliittoja. Mä tavallaan ymmärrän sen siinä mielessä, että olkoon kirkolla siihen oikeus heidän omien periaatteitteensa nojalla ja niin edelleen. Mutta mä en näe estettä siihen, etteikö sitä sitten voisi sitä avioliittoa solmia sitten niin kuin NS-siviilipuolella, eli maistraatissa. Et niin kuin, tiedän monia pappeja, jotka on siunannut homoliitot. Eli siis on tavallaan niin kuin siviililiitto, jonka sitten pappi on siunannut. Eli tavallaan mä ymmärrän, että ihmiset on uskovaisia ja haluaa sen myös kirkon silmissä tavallaan niin kuin rekisteröidyksi suhteeksi. Ja sitä kautta se papin siunaus sille liitolle on tärkeä. Mä ymmärrän sen pointin. Mä itse en ole uskovainen. Mä itse en niin kuin, siinä mielessä tarvitse kirkon hyväksyntää oikeastaan mihinkään, mitä mä teen. Mä kuulun kirkkoon. Puhtaasti siis käytännöllisistä syistä tällä hetkellä, mutta mä oon ateisti. Mutta siis en mä näe mitään estettä, että niin kun homopari seis parisuhteen. En mäkään, mutta siis sanopahan nyt vaan näille homofobikoille, tai niin kun osoitan tämän oikeastaan miehille suurimmaksi osaksi, koska siis te, jotka sanotte, että hyi vittu homoja, ja silti katsotte lesbopornoja ja runkkaatte, niin olkaa hyviä ja etsikää vahva oksa ja käykää ostamassa naruakaupasta. Koska homoja nekin on. Ja tohon koko homofobia-asiaan. Miettikää nyt ihmiset, mitä se on sulta pois, jos kaksi miestä rakastaa toisiaan? Totta. Se korkeintaan selkeyttää sun parisuhdemarkkinoita siinä mielessä, että sä nyt tiedät, että nämä kaksi ihmistä ei ole sulle saatavilla. Niin, että okei, että sä oot nainen, ja nämä kaksi miestä on homoja, niin, ja sä oot hetero, niin okei, ne ei ole sulle nyt saatavilla. Se korkeintaan siinä on se syvin sisältö sulle. Et mitä sitten? Jos toinen tykkää toisesta, niin mitä silloin väliä, onko se nyt sattuu olemaan samaa sukupuolta? Niin mitä se sulta on pois? No, vielä tuosta sanotusta fobiasta, että niin minun mielestä on ihan ok, että maailmassa on niin kuin homoja ja tämmöisenä, ja on ihan
fine siitä, että niin voivat mennä naimisiin halutessaan. Mutta sanotaan sille, että niin mulla ei itellä ole varsinaisesti niinku homoa kaveria, tälleen näin. Ja mä oon asian kanssa ihan ok, jos joku vaikka nyt tulisi sanomatta, joo hän onkin homo, mutta kaikki on niin kauan hyvin, kunhan se ei meikäläistä rupea iskemään. En mennä, että se mitään pahaa ois, mutta silleen, että siinä kuitenkin saattaa se kaverisuhde sitten vähän niin kuin tavallaan Ja siis mulla on taas vahingoittua. tuohon liittyen niinku, tavallaan, että niinku, okei, jos se nyt tulisi mua iskemään, niin okei, että mä kerron sille kerran, että hei, mä nyt on hetero. Niin, mutta mä menisin sitä silleen... En ole kiinnostunut sinussa tässä mielessä. Niin jos se sen jälkeen ymmärtää sen asian niin kuin ne yleensä ymmärtää, niin mikäs siinä? Olkoon, ei se multa ole pois. Niin Niin, mutta se, että jos se niin kuin, samalla lailla ihan missä tahansa asiassa, jos se vaan rupeaa jankaamaan, että ei, mutta et saa kokeilla, että sä voit tietää. Niin sit ehkä saattaa vähän ärsyyntyä, mutta eipä vielä toistaiseksi käynyt niin. Joo, mutta... No nyt mulla tuli ajatuskatkos. Hienoa. Tyypillistä. Niin, sulle iskee sua ja... Siis, niin Mutta siis sille, että jos se tietää asiasta, silleen... Niin. Että... Niin, tietää, että sä oot hetero. Niin. Koska itse asiassa mä nyt haluan kertoa eräästä vähän erikoisesta kuppilaillasta. Tässä olin hyvän ystäväni kanssa, menin hänen kaverinsa kämpille ja siitä sitten tietysti mentiin sen kaverin siskon kämpille, joka on siinä samassa rapussa, toinen kämppä vain. Ja hänellä oli sillä sitten semmonen homoystävä itsellään. Ja siis se sanoi, että joo, hän on homo ja tälleen näin ja muuta. Minä sitten sanoin oman mielipiteeni kyllä aika selvästi, että minä en sitten oo. Mutta tietysti en tiedä mitä se sitten mietti, mutta kyllähän tuo kovasti koitti. Ja silloin mennäsin jo ruveta lätisemään, kun se mennäsi antaa sylitanssin minulle. No niin. Siinä vaiheessa mulla niinku silleen sanottaako napsahti päässä, että kun kuitenkin on sanonut, että minä en oo mikään homo ja kuitenkin niin kovasti yrittää. Niin siinä menee minun raja. Niinku, mulle toikaan ei tavallaan toisi vielä ongelmaa. Siis niinku, että ei oikeesti, kännispäissään niinku haluaa antaa sylitanssi, niin en mä siitä mitään kiksejä saa, mutta ei se mä niinku siinä suuremmin haittaiskaan. Et niinku, ihan sama. Mutta, what? Kyllä mä halailen kavereitani ja tuttuja, että niinku... Okei! Mä oon naimisissa naisen kanssa, että ei se mua hirveästi kostuta, että vaikka joku sanoo, että okei. Ihan sama. ei se mun pyllyä nikotita se yhtä sen enempää. Niinhän sä mielessä sanot, että ei se kerta homoksi tee. Et siis niinku, että... Niin. Okei, en mä nyt miehen kanssa suutelis. No ei. Mutta kyllä mä nyt miehen kanssa saunassa voin käydä. Niinkö, että what? No siis sehän on ihan normaalia mun mielestä, että niinku käy toisen miehen kanssa saunassa. Pointti, että se on ihan normaalia istua hikisenä kuumassa huoneessa. Jos toi kuulostaa niin väärältä. Persettävästi lauteilla hikoilla jutella ja tälleen. Se on ihan ok ja normaalia, osa kulttuuria. Mutta sitten kun toinen tulee vaatteen päälle, istuu sun viereen tai syliin tai koskettaa vähän reidestä tai taputtaa takapuolella tai jotain, niin jumalauta, sit alkaa lättisä ja lätski tummumaa. Niinku, onko se nyt sit niinku suurempi paha se, että sä istut sen kanssa hikisenä persettävästi jossain pienessä saunassa, vai se, että se nyt vähän taputtaa sua pyllylle jossain ravintolassa? Niinku, jos se nyt saa siitä kiksit, että se vähän taputtelee pyllylle, niin vittu saakoo. Anna mennä. Slap me! Käynyt se saunassa homojen ja lesbojen ja biseksuaalien kanssa ihan kahden keskenkin. Ei se mun maailmankatsomusta mihinkään muuta. Saunominen on saunomista. Ei se, että toinen sattuu olemaan homo, niin se ei muuta sitä asiaa mihinkään. Jos se nyt sattuu saamaan siitä joku suuren fantasian tai kiksi, niin olkaa hyvä ja menkö vaikka vessaan runkkaamaan. Mä odotan kaljakädessä parvekkeella. Niin, ei se ole multa pointti, jos se nyt sattuu saamaan mun karvaisesta perseestä joku kiksit, niin... ei mun itse tuntuu millään tavalla laskea. Vipunen, se oli just äsken puheenaiheena. Tämä pystyy katsomaan tämän podcastin niin myöhemmin YouTubesta sitten, jos haluaa vielä. Se olisi nyt se varetus. Mä haluan vielä sanoa Agustille, että muutenkin kun on näitä kylpylöitä,
niissä on kaikki uima-altaat ja saunat. Niin siellähän on miesten sauna erikseen, niin sä et voi ikin tietää, että jos sä oot sielläkin homon kanssa samaan aikaan saunassa. Ei voikaan. Oothan sä. Siis suurella todennäköisyydellä siellä on yksi homo seassa. Niin. Jos se nyt sun henkilökohtaista mielenterveyttä järkyttää niin paljon, että sä et enää kykene käymään kylpylöissä, niin se on nyt sun oma henkilökohtainen asia. Jos nyt ihan karvaa kieltä puhutaan tilastoita, niin 100% heteroita ihmisiä on noin 2% koko väestöstä. Haluatteko me puhuta varettamisesta vai lasten huumeiden ja alkoholijuomien käytöstä? Aloitetaan vaikka sitä varettamista, kun tavallaan esiintyi aikaisemmin, niin, ja palataan siihen lasten huumeiden tässä vaiheessa voisin esittää podcastin pitäjälle tällaisen off-topic-kysymyksen. No. Meinaatko, että tästä tulisi sellainen viikoittainen juttu? Vähän niin kuin pelikvartaali. Itse asiassa me olemme puhuneet tästä jo aikaisemminkin sinun kanssa. Olin kännissä, en muista. No. Jos me jatketaan tätä niin kuin striimaamista, meidän täytyy siitä Twitchistä pois. Jep, me pitää vaihtaa palvelua. Just siis sama firma, mutta siis Justinin puolella on sallitumpaa tehdä näin. No jutellaan tämän jälkeen asiasta, meillä on jo Tinin kanssa tässä. Joo. Mutta varettaminen. Varettaminen. Joo, mä voisin antaa heti ensimmäisenä omat mielipiteet, vaikka kaikki varmaan tietääkin ne jo. Totta kai, varettaminen, okei, onhan se on helppoa. Sä saat ilmatteeksi juttuja, mutta sitten taas sulle toimivuudesta takuuta. Jos sä lataat jonkun leffa ja siihen tekstit, sä et tiedä, siis siellä saattaa tulla espanjankieliset tekstit, se leffa saattaa olla venäjäksi dupattu, kaikkea tällaista. Sä ostat jonkun levyn, niin siellä saattaa tulla, kun varetat jonkun levyn, niin sulla saattaa tulla virus sen mukana. Siellä saattaa olla Justin Bieberia, jos sä lataat jotain grindcorea. Mun mielipide, että varettamisessa ei ole mitään järkeä, ja jos ajattelet varettaa tai varetat parhaillaan, niin ajattele asia sillä, että sinä olisit artisti ja saisit rahasi sen levyn myynnillä. Ammattinäkökulmasta musiikin jaon suhteen. Mä oon aina ostanut levyni ja musiikkini CD-llä. Mä en ole koskaan arettanut ainuttakaan tekijänoikeuden alaista biisiä työkäyttöön koskaan ikinä. Joo. Nuorena mä oon käyttänyt niin kuin Napstereita ja muita tämmöisiä, mutta ne kaikki tiedostot on poistettu kauan sitten. Ja mun mielestä tää kohu on noussut liian isoksi. Nyt puhutaan musiikin näkökulmasta, siis elokuvat erikseen, mutta siis musiikin näkökulmasta varettaminen, niin sillä on myyntiä nostava vaikutus. Moni ihminen kuuntelee biisit etukäteen, ennen kuin ne ostaa niitä. Joo. Moni ihminen haluaa kuunnella sen levyn etukäteen, ennen kuin ne ostaa niitä. Ja siinä murroskohdassa, kun mentiin levykaupoista digitaaliseen musiikkiin, niin se mahdollisuus käytännössä hävisi. Jotkut levykaupat ja musiikkikaupat tarjoaa niin kuin jotain tällaisia klippisysteemeitä, että sä voit kuunnella 10 sekuntia, 20 sekuntia siitä biisin alusta. Ja se ei ole sama asia. Kun aikaisemmin sä käydit levykauppaan, löit luurit korvaan ja kuuntelit sen levyn läpitte ja mietit, että ostaks sä tän. Saatat kuulla sen 2 kertaa, ostaks sä tän. Ja sit joko ostit tai et. Nykypäivänä se ei ole enää mahdollista. Ei ole enää levykauppaa, johon sä voit kävellä ja sanoa, hei, mä haluaisin kuunnella toi ja ton levyn, että onnistuisiko. Vaan nykypäivänä suurin osa musiikista myydään digitaalisessa muodossa. Ja sitä mahdollisuutta ei ole suotu asiakkaalle kuunnella sitä biisiä kokonaisuudessaan. Ja sitä kautta musiikin puolella varettaminen on tavallaan, se on hypetetty liikaa. Siis silleen, että okei, on ihmisiä, jotka vaan varettaa. Ne ei koskaan tule ostamaan sitä levyä. Ne ei tule koskaan ostamaan mitään levyä. Ja se on mun mielestä paheksuttavaa, koska sehän on oikeasti sen ihmisen tuotos, joka sen on tehnyt. Ja se ansaitsee siitä sen osuutensa, kun sä haluat sen biisin. Se on ihan kohtuullista, että se saa sitä korvauksen, että sä oot ostanut sen biisin. Mutta se, että jos mä haluaisin muuttaa tätä systeemiä jotenkin musiikin osalta, siis nyt ei puhuta mistään muusta musiikista, niin näihin digitaalisiin kauppoihin pitäisi tulla mahdollisuus kuunnella ne biisit kokonaisuudessaan ennen kuin sä teet ostopäätöksen.
Ja siis nykyhetkellä on, siis digitaalisen musiikin hinta on varsin kohtuullisella kohdalla, että mennään eurossa tai vähän alle tai vähän yli. Ja se on suhteellisen kohtuullinen hinta, kun ottaa huomioon, että sinkun hinta ennen digitaalista musiikkia oli siinä 5 eurosta ylöspäin. Eli musiikin hinta on romahtanut ihan törkeästi. Johon siis on osaltaan pointti se, että ei ole tarvitse tehdä fyysisiä levyjä, ei tarvitse siirtää niitä fyysisiä levyjä, ei tarvitse tehdä markkinointia sinne kauppaan ja niin edelleen. Eli siinä on pointti se, minkä takia se on halvempaa. Mutta se, että kun sitä ei, sä joudut ostaa käytännössä sikaa säkissä, että sä et tiedä mitä sä ostat. Mä lisäisin digitaalisiin musiikkikauppoihin mahdollisuuden kuunnella ne biisit kokonaan. Joo. Vallutsi, että sä et saa varetetusta pelistä 100% varmuutta, että pyöriikö se sun koneella, koska se ei välttämättä toimi, kun sä varetat sen. Plus sä et tiedä yhtään, minkälaisia viruksia ja haittaohjelmia ja niin edelleen sieltä tulee sen mukana. Niin. Vaikka sä saisit varetettua toimivan pelin, niin sä et tiedä yhtään, minkälaisia softia siellä pyörii taustalla. Se voi olla ihan helposti softia, joka esimerkiksi yksinkertaisuudesta tallentaa kaikki sun näppäimet. Kun sä menet verkkopankkiin, niin tallentaa sun tunnukset ja tallentaa sun turvasanat ja niin edelleen. Kaikki. Ihan siis, sieltä voi tulla mitä ihmeellisintä paskaa. Monkeybomb, kyllä, niissä on siis... Sä voit saada viruksen verkkopankistakin. Periaatteessa kyllä. Niin. Mutta siis mitä tää Vallut sanoi, niin mähän itse teen ihan samaa. Et mä yleensä testaan aina se peli vaan silleen, onko se ostamisen arvo, niin mä hetken pelaan sitä. Tämä on jännä juttu. Pelipuolella tässä, niin aikaisemmin oli beta-versiot, oli niin kuin trial-versiot, jos pääsee esimerkiksi tyyliin yhden Oli kaikki demot, mutta ei ole enää. Niin. Jene. Eipä ole enää. Siinä onkin se jännä juttu, että nyt se tahti tehdä pelejä on muuttunut, josta se johtuu se, että niitä demoja ja beta-versioita ei ole jaossa niin paljon kuin aikaisemmin. Mutta Siis pelejä lyödään ulos niin kuin hirveäseen tahtiin. Monkeybomb, kaikkiin virustorjuntaohjelmiin ei voi luottaa 100%. Mullakin on F-Secure, joka on niin kuin, se taitaa olla ihan yksi maailman parhaista viruksen torjuntaohjelmista. Niin en mä luota siihen 100%. En minäkään. Ei siihen, ikinä ei voi mihinkään luottaa 100%. Ja täytyy muistaa, että virustorjunta tulee aina askeleen jäljessä. Niin. Viruksen tekijät tekee ensiksi viruksen, sen jälkeen virustorjuntafirman tyypit miettii siihen ratkaisun. Aina ensiksi on hetki, jolloin on olemassa se virus, ja vasta vähän jälkeenpäin tulee siihen sitten vastatoimia. Ja eikö useimpiin peleihin saa Steamin kautta ladattua demon? Ei kyllä saa. Ei kaikki, Okei. sanotaan ehkä puoleen. Okay. Ei kyllä saisi varmaan puoleenkaan peleihin, mitä mä oon kattonut. Niin. Mutta kun miettii aikaa 15 vuotta taaksepäin, niin kaikkiin peliin tuli ensimmäisenä demo, että välttämättä ei ollut edes myynnissä peliä. Joo. Ja tuli demo, ja sitä pelailtiin sitä demoa, ja sitten kun porukka jäi koukkuun siihen demoon, niin sitten tuli pelikauppoihin, ja sitten sen sai ostaa. Monkeybomb, mä en ole itekään ikinä ajanut pöydäkolaria. Se saattaa joskus, no ei kun se sanoo, että se ei ole pelien varittamista saanut virusta. Niin. Se saattaa joskus tapahtua. Ehkä ei ikinä, ehkä huomenna, ei sitä ikinä tiedä. Mutta tottahan se onpi sille, että tuo peliasia on vielä, että niin kaikista semmoisista ehkä odotetuimmista peleistä voidaan heittää se demo ulos, mutta kaikki semmoiset vähemmän tunnetut niin ei välttämättä ole ollenkaan. Että esimerkiksi Joka on tavallaan ihan, se on huono markkinointi. Siis se on niin toimivaksi todettu menetelmä markkinoida omaa tuotetta, on lyödä siitä demo ulos. Se on muuten lähinnä nykyään konsoleilla, niillä vaan yleensä tulee demo, mutta jos sä Steamista lähdet etsimään demoja, niin et kyllä löydä hirveästi. Tässä koneelle lähetettiin jotain demoja. Itse asiassa tosi harvoin myöskään konsoleille, koska konsoleille jakelu on ongelma. Niin kuin suurin osa konsoleista ei ole esimerkiksi netissä. No ja joo. oli paikalla. Kaikista paras sekä pelidemo, mitä minä olen tähän asti tai viime aikoina olen huomannut, on ollut Stanley Parable. Onko se Stan Parable nimeltään? En tiedä, Joo, Stanley's Parable. Mutta ihan pirun hyvä oli. Se oikeasti niinku herätti mielenkiinnon just tuossa niinku markkinoinnissa. Itse asiassa mä katoin siitä, mä en muista kuka sen demon pelasi, Markiplieri vissiin. Kyllä. Katoin sen demo ja mä totesin, että vittu toi on pakko saada, niin viime striimissä joku lahjoitti mulle sen koko versio.
Joo, tai just oikeasti, nyt ollaan oikeasti tässä kohtaa murrosvaiheessa. Siirrytään sosiaaliseen mediaan markkinoinnissa. Joo. Ja niin kun, ei olla vielä kuitenkaan siinä vaiheessa, että esimerkiksi sosiaalisen median vaikuttajille annettaisiin ennakkoon niitä pelejä ilmaiseksi. Se on niin kuin seuraava vaihe, että kun päästään irti demoista, niin siirrytään siihen, että annetaan sitten tyyliin niin kuin NS-demoversioita tai pre-release-versioita niin kuin sosiaalisen median tyypeille. Ja sitä kautta niin kuin, tavallaan markkinoidaan sitä. Mutta kun nyt ollaan siinä vaiheessa, että ei ole enää demoja, mutta ei vielä tehdä tätäkään, niin periaatteessa pelaajalla ainoa mahdollisuus saada siitä pelistä ennakkotietoa on ennakkomarkkinointi, joka on suhteellisen olematonta ja perustuu lähinnä kuviin ja tekstiin, tai sitten varrettaa se, kun se tulee. Off-topickiin. Tini on sen takia eniten äänessä, koska sillä on kaikista eniten elämänkokemusta ja niin kuin, kokemusta ylipäätään näistä asioista. Sillä nyt sattuu olemaan vähintään 10 vuotta enemmän ikää kuin muilla. Ja mulla on mikki suurimmalla. Niin se vielä. Totta. Munkkipomi, ei. Sä et näe, että onko sulla virusta. Jos sulla on sellainen virus koneella, joka ei ole vielä löydetty niin kuin selvennyksiä tai niin kuin tälleen. Kyllä. Mullakin voi vaikka olla virus tällä hetkellä, mutta mä en vaan tiedä sitä. Voi mullakin olla. Niin. Kyllä. Niin. Kaikki on mahdollista. Ja se virus ei välttämättä ole vain varettamista, se voi tuoda myös muita kautta. Niin. Että ei, jos mennään viruskeskusteluun, niin siis sähän voit saada viruksen vaikka ihan vaan käymällä Peppi-saitilla. Ei voi. Elikää menkö 3Xn-sivustoille kaikista helpompaa. Voi niitä muiltakin sivustoilta tulla. YouTube, mitä? Viruksen voi saada ihan miltä sivulta vaan. Ja nyt sitten päästiin mielenkiintoiseen asiaan, että periaatteessa jokaisen koneeltahan löytyy softaa, joka sisältää jo periaatteessa viruksen. Siis jokaisen koneelta löytyy ohjelmistoja ihan jo tehtaalta lähtiessään, jotka kirjaa sinun tekemisiäsi ylös ja lähettää niitä johonkin. Terveiset vaan Niin, tai käytäpä vaikka ihan perus Googlen tuotteita, niin siellä on käyttöehdoissa, että sinun selailuhistoriaasi ja selailutottumuksiasi voidaan seurata. Siihenkin oli muuten joku uutinen silloin, olisiko ollut tämän vuoden alussa, että sen pystyy jotenkin blokkimaan. Kyllä sä sen tavallaan pystyt blokkimaan, mutta kyllä se sun esimerkiksi Chrome pitää yhteyttä Googlen palvelimiin jatkuvasti ja sieltä kyllä menee taku varmasti esimerkiksi ihan perustietoinen sun koneen setappi. Eli ne saa tietoon jokaisen koneen käyttöjärjestelmät ja laitteistot, jotka siellä koneessa on, plus että ne pitää kirjalla kaikkea. Ja se yksinkertainen asia, että sä kirjaudut Googlen palveluun, niin se oikeuttaa Googlen siirtämään tiedon sun historiasta. Jos sä oot kirjautuneena Googlen palveluun, niin Google saa tiedon siitä kaikista niistä web-saiteista, mihin sä meet. Ei tarvita keksejä, ei tarvita mitään. Tarvitaan vain se, että sä olet kirjautunut millä tahansa selaimella Googlen palveluun. Niin se pitää kirjaa siitä, missä sä selailet, mitä sivuja sä käyt, mitä sä klikkaat, kauan sä vietät siellä aikaa. Ja Google niin kun räätälöi sulle sopivia mainoksia esimerkiksi sillä perusteella. Toni, se incognito-tila on sitä varten, että sä et halua niin kuin näyttää muille, jotka käyttää sun konetta, että mitä sä oot tehnyt. Jep. Kyllä Se on paikallinen. Nimenomaan incognito-tila on nimenomaan sitä, että se estää sen tallentumisen sun omalle koneellesi. Mutta jos sä kirjaudut incognito-selaimella tai incognito-tilassa olevalla selaimella Googlen palveluun esimerkiksi, Googlen on vain yksi, niin Googlen palveluun ja selailet siinä sitten vaikka Lobster-tubea ja RedTubea ja verkkokauppakomia ja Jimsia ja mitä kaikkea selailekaan siinä, niin kaikki se tieto päätyy Googlen palvelimelle. Se ei jää sun tietokoneelle, mutta se päätyy kyllä Googlen palvelimelle. Ja kaikki se on kauppatavaraa näille firmoille, eli se Google käy tästä kauppaa, että ne tietää, että tämä ihminen nyt
tykkää käydä tämmöisillä saiteilla ja se viettää aikaa siellä ja siellä ja tämmöisiin linkkeihin se kiinnittää erityistä huomiota, koska se viettää niin ja niin aikaa ja niin. Siellä menee todella paljon dataa juurikin näin. Toki tämä kaikki data on tekstimuotoista, että periaatteessa sehän ei vie Googlen palvelimilta paljon tilaa, että niillä on ihan vaan business-juttu, että ne tallentaa käyttäjien niin kuin selailutottumuksia. Mutta päästiin taas varettamisesta off-topickiin hienosti. Niinpä. Ihan tyypillistä. Kyllä. Mitäs keksit? Mistä kekseistä tykkäät? Ihan perus Jaffa-keksit. Jaffa-keksit on kyllä hyviä. Mulla on Eihän ne ole Jaffa-keksejä, vaan ne on... Hetkinen, mikä näiden oikea nimi on? Joo, siis sehän on joku israelilainen suklaaleivos. Ei, kun siis ihan LUn. Eikö se hänellä ole Jaffa-keksi just? Ei, onko se mukaan Jaffa-keksi ihan? On. LU Jaffa-keksi. Sittenhän nyt on tehty hieno versio Julia Jaffa-keksi. Joo, mä oon syönyt niitä pari pakettia, mutta siis ei se Julia maistu siinä niin paljon. Ja tän voi ajatella kaksimielisesti. Tiny, hiljaa. En mä tunne kuin 2 Juliaa, niin kuin maistuu ihan samalta. No niin, tulihan se sieltä. Doris-keksit. Doris-keksit, kyllä. Ai, täydellisyyttä siis. Fariinisokerista, rommista. Niin. Oi, että... Onks ne Doris-keksit, onko ne niitä, joita dipataan sinne maitoon? Ei, Ne on dominoja. Ei Dometsi. Dopsit, ne on hyviä kyllä. Dopsihan on Domino-kopio kylmästi. Dometsi-keksi. Ja ne on hyviä, kun ne Ai, itse asiassa Dominohan on siis kopio tästä amerikkalaisesta keksistä, eli tosta... Mikä se amerikkalainen versio Dominosta? Toi... Oreo. Oreo, kyllä siis Dominohan on Oreo-kopio. Oreo on vanhin tuote tästä genrestä. Haluatko... Oi, lindit suklaat muutenkin. Kyllä. Otetaanko joku niinku ihan sellainen järkevä puheena? Niin, mä just tässä rupesin miettimään, että meillä on aika Hei, mitä kauan meillä oli tässä äsken? Meillä oli jo. jotain, mihin me voitiin palata. Nuo alaikäisen alkoholin ja päihteiden käyttö. Joo. Voiko Tiny nyt ensimmäisenä kertoa isänä? Siis sanotaan sillä lailla, että mulla oli vippikortti yökerhoon, kun mä olin 16V. Mutta vastuullinen alkoholin käyttö on eri asia kuin alkoholin käyttö. Siis nuorikin voi vastuullisesti käyttää alkoholia, mutta se, että missä iässä nuori voi edes vastuullisesti käyttää alkoholia, niin kyllä mä lähemmäksi sitä sanotaan 16 käännön siinä, että niin kuin ei sitä ennen pitäisi olla mitään tarvetta käyttää alkoholia. Siis okei, iät muuttuu siinä mielessä, että niin kuin aikaisemmin 16-vuotias oli jotain ihan eri asiaa kuin nyt 16-vuotias. Nykyään 16-vuotiaalla on lapsi. Niin, no siis just tämä, että 16-vuotias on jo niinku seksuaalisesti aktiivia ja niin edelleen, parhaimmillaan asuu omassa kämpässä ja niin edelleen. Että, niinku, joo, mutta on siinä pointti, minkä takia se ikäraja on 18. Siis, ja siinä on toisaalta myös pointti, minkä takia joissain maissa ikäraja on 21 alkoholin käytölle. Ja toisaalta siinä on myös pointti, minkä takia joissain maissa ei alkoholia käytetä ollenkaan. Niin. Siis alkoholilla on haittansa. Hyödyt on hyvin vähäiset, mutta sillä on haittansa. Siis se, että missä vaiheessa ihminen on valmis tavallaan päättämään niiden haittojen niin kuin, tavallaan riskien ottamisesta, niin sehän on tavallaan oikeastaan enemmän kysymys siitä, kuinka kypsä se ihminen on. On paljon ihmisiä, jotka on 40-vuotiaita, jotka ei osaa ottaa alkoholia. Mutta toisaalta on ihmisiä, jotka on 13, jotka osaa ottaa alkoholia. Et niinku, johonkin se raja on vedettävä ja kyllä se 18 on ihan pätevä raja mun mielestä. Niin minun En mä tuostaa alaikäiselle lapselleni alkoholia. Kyllä mä tunnustan sitä helvetinmoisen äläkään, jos se alaikäinen lapsi käyttää alkoholia. Kyllä. Mut niinku,
kyllä siinä on pointti siinä 18 vuoden iässä, että niinku, ei pitäisi olla tarvetta käyttää alkoholia ennen sitä. Eikä periaatteessa ole tarvetta käyttää sen jälkeenkään. Eihän siis alkoholi loppujen lopuksi, ei se ole mikään tämmöinen perusoikeus, mikä ihmisellä on, vaan se on vaan päihde. Mm-hmm. Joo. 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 Kannabiskeskustelua me sivutettiin jo aika isolla kädellä periaatteessa. Mä oon aika huono puhuun tästä alaikäisten päihteiden käytöstä, kun mä aloitin kessun polttamisen 10-vuotiaana ja eka kännit tuli vedettyä 13-vuotiaana. Niin... Mutta no, en sano mitään. Ja tuohon kannabikseen siis joo, saisinhan mä käyttää laillisesti NS. Siis onhan kannabis on laitonta täälläkin, mutta sitä siirretään tiettyyn määrään asti. Et siis, mutta en mä edelleenkin silti tunne mitään tarvetta sitä käyttää. Ei se ole, miksi ihmeessä käyttäisin. Ei, vain sen takia, että se on sallittua tai hyväksyttyä. Ei. Miksi? Niin. Jos mulla olisi vaikka niin harmaa kaihi ja sen on todettu auttavan siihen, niin no ehkä mä voisin sit niin kuin hoitomuotona miettiä. Tai jos mulla olisi syöpä, niin okei, mä voisin ehkä hoitomuotona sitä miettiä tai muuten lääketieteellisistä perusteista, mutta ei. Ei muuten, ei mitään mielitekoa niin päihteenä sitä sinänsä käyttää. Siis, ei. Me pitää tehdä tässä Tinyn purkaama. Niin on. Niin. Mitä me täällä tehdään? Antaa Tiny olla täällä. Niin. Lähdetään itse silleen, että no niin, nyt alkaa. Kaikki on kyllä paikalla, mutta Tiny vaan puhuu. Niin. Tuohon 16-vuotiaana vippikortti ravintolaan juttuun pakko sanoa. Mä oon ollut 15-vuotiaana töissä ravintolassa. Ja sitä kautta se vippikortti on ravintolaan. Mut siis tänä päivänä ei saa se olla. vaan tuottaa tavallaan sitten taas siihen toiseen ajatukseen, että kyllä alaikäinenkin voi töitä tehdä. Voi. Niin kuin... Tänne Suomessahan on oikein ikäraja, että koska tästä työtä saat tehdä. No joo, laillisesti tai palkkatyötä. Joo, virallista palkkatyötä, joo, että sä maksat veroja ja silleen, mutta mun ei tarvitse maksaa veroja. Siis, joo, on. Totta kai onhan siihenkin syynsä, minkä takia se on, mutta sanotaan sillä, että mua ei riistetty työpaikalla. Mä sain korvauksen tehdystä työstä. Joo. Se oli kohtuullinen ja jopa TESin mukainen korvaus siitä tehdystä työstä. Että näin. No tosiaan, mikä se on nykyään? Baarissahan ei varsinaisesti saisi enää olla niin 15-vuotiaana töissä. Silleen, Ei saiskaan. Baarissa, missä tarjolla alkoholia, ei periaatteessa saisi olla 18 vuotta niin. alle ollenkaan. Niinpä. No mitenkäs sinä sä oot ollut kuppilassa töissä sitten 15-vuotiaana? No, sanotaan sillä, että mä tein markkinointitöitä. Okei. Xoonas, mun mielestä lakipykälien mukaan alaikäinen ei saa myydä tupakkaa eikä alkoholituotteita, jos se on kaupassa töissä. Periaatteessa saa. Saa. Kyllä. Okei. Kaupassa kyllä, mutta ei Niin. anniskelupaikassa. Eli se ei saa anniskella alkoholia. Okei. Ja Eli sitä kautta se ei myöskään saa olla töissä ravintolassa, mistä myydään tupakkaa. Elikkä minulle on annettu yläasteella väärää tietoa. Niin, mutta siitäkin asiat on, muuttuu. siitäkin on nyt hetkinen Niin. 6 vuotta. Joo, kerro vaan. No just käytiin läpi tätä tuossa anniskelupassikurssilla, niin kyllä saapi myyä, mutta just siinä, että valvotuissa olosuhteissa, se on tärkeintä Niin se oli, kulma siinä. Joo, väliaikaisesti saa myydä välittömän valvonnan alaisena, vai miten se menee? Eli siis sanotaan sellainen käden ulottuvilla täytyy olla täysi-ikäinen ihminen valvomassa sinun anniskelutapahtumaasi. Niinpä. Mutta siis väliaikaisesti. Eli siis sä voit tehdä esimerkiksi alaikäisenä keikan vaikka festareille. Myydä festarille kaljaa ihmisille, kunhan siinä sun käden ulottuvilla on täysi-ikäinen ihminen, joka on sinun valvonnastasi vastuussa. Jep. Minä en sitten tiedä sitä esimerkiksi ihan peruskaupan kassalla. Sanotaan nyt joku ihan... Kaupassa saa myydä, koska sä et ole kosketuksissa itse tuotteen kanssa, vaan sä myyt sitä astioissa. Joo, mutta siis meinasin silleen, että Se on kauppatavaraa. välittömän valvonnan alla, eli
se on sitten siinä, että lasketaanko esimerkiksi takana Ei, oleva mutta se ei ole kassi anniskelua. siihen. Ei se ole anniskelua. Siis, jos sä myyt sen suljetussa astiassa, se on tuotteen myyntiä. Jos sä kaadat sen sille asiakkaalle tuoppiin, lasiin, TMS, niin se on anniskelua. Tai jos sä avaat sen pullon sille, niin se on anniskelua. Kyllä. Siis kaupassa saa olla töissä 16-vuotiaasta asti, muistaakseni. Ja kaikkia kaupassa myynnissä olevia tuotteita sä saat myydä. Toki ethän sä alkomyyjäksi voi alle 18-vuotiaana mennä. Mutta siis niin kuin vähittäistavarakaupassa saat myydä siellä sallittavia tuotteita, kyllä. Peikko, kyllä, Röpönen on hyvin tuppisuuna nyt. Eikös paikalla? No ei mulla ole mitään kokemusta taas tästä, kun mä en itse käytä alkoholia enkä tupakkatuotteita, mutta kaverit käyttää, niin silleen. Joo. Lähes kaikki. Mitä sä oot mieltä siitä, että kaverit käyttää alkoholia? Siis esimerkiksi alkoholia? No en mä nyt osaa siihen sanoa oikein mitään. Mun mielestä se on ihan fine, niin kuin, että ne käyttää, koska mä vietän omaa aikani tietokoneella ja ne viettää se kumminkin kaupungilla kännispäissään. Niin kai se on oma valinta, miten sen sitten viettää se aikansa. Muuttaako se sun niin kun, suhtautumista niihin ihmisiin, jotka sä tiedät? Ei se kyllä muuta, koska Itse asiassa, anteeksi, mä tuun teidän väliin tässä, Mikko, sehän ainakin, mitä minä luulen kautta tiedän, niin ei saa myydä alkoholi kautta tupakkatuotteita, jos sulla on alaikäinen mukana. Eli myyjä on velvollinen tarkistaa niin kuin kummankin osapuolen iän. Itse asiassa, jos ihan lakia noudatetaan, niin se on velvollinen tarkistaa ostajan niin kuin ikä. Mutta jos on epäily välityksestä, niin on tarkistettava myös tämän toisen henkilön ikä. Se, että millä se epäilys siitä välityksestä muodostetaan, on täysin määrittelemättä laissa, joka on johtanut siihen, että kaupat käytännössä tarkistaa kaikissa tapauksissa sitten kummankin osapuolen. Joka periaatteessa johtaa sitten taas siihen, että täysikäinen ei välttämättä saa ostettua alkoholia, johon on oikeutettu periaatteessa. Siis kojotti, alaikäinenhän ei saisi mennä alkoon. Saa mennä. Ei, siis säänpääsyä ei ole estetty, se on ihan julkinen tila. Kyllä sinne voi mennä vaikka ilman aikuisiakin ihan palvelemaan, ettei siis periaatteessa sinänsä ole estettyä. Mutta taas sitten tämä johtaa just siihen niin kuin välitysepäilyyn ikävissä tilanteissa, joka tarkoittaa taas sitä, että sitten saattaa tulla hurjia tilanteita, kun Alkon täti perjantainakin sanoikin, että ei me sulle kossua myydä, kun sulla on toi lapsi mukana. Niin, ja siis tästähän on jollain vitun yleisen osastolla ollut kirjoituksia, kun joku mamma on ollut 3-vuotiaan lapsensa kanssa kaupassa, ostanut tupakkia, myyjä ei ole myynyt, koska hänellä on lapsi mukana, ja sillä myyjä on epäillyt, että hei, sä varmaan diilaat nämä kessut tolle sun skidille. 3-vuotiaalla. Tästä on useampi tapaus tällä hetkellä on hallinto-oikeudessa asti menossa käsittelyyn, jossa on periaatteessa siis kaupan tätä valtaa kyseenalaistettu. Niitä ei ole käsitelty vielä, joten ei ole vielä ennakko-päätöstä. Periaatteessa siis myyjä on oikeutettu eväämään selväpäiseltä, täysi-ikäiseltä aikuiselta alkoholi- kautta tupakaostokset sillä perusteella, että hän epäilee välitysaietta. Niin. Onko teillä vielä... Joka on sinänsä. Niin. Ei mulla ainakaan tule mitään tässä enää. Mutta pointtihan se, että jos alaikäinen ei saa mistään alkoholia, niin eihän sitä käytäkään. Niin. Kyllähän alaikäiselle joku sitä välittää, tai se alaikäinen sitten käyttää väärin omia tai toisten hinkkareita. Niin. Et jossain joku tekee väärin. Niin. Mutta aika helposti alaikäinen kumminkin saa sitä alkoholia, kun menee vaan kysyä tai kadulta. Saa, tai huumeita. Tai Ihan taisissaan niin kuin K18-tuotteita tähän nimimerkillä R:n nurkalla joskus pyysin randomia ihmistä hakemaan mulle tupakkia, kun oli 11-vuotias. Ja sehän hoki. Ja se on henkilöllisyyden tarkastaminen on vähän kinkkinen juttu, varsinkin kun se on sysätty ihmiselle, joka ei ole siinä asiassa ammattilainen. Mä olen ostanut Alkosta Koskenkorvaa 14-vuotiaana. Joo. Ja siihen ikäraja on siis 21. Mm-hmm. Eli kaikki on mahdollista. Siis ihan itsenäni Mutta hei,
eikä mitään. Oliko silloin ikäraja 21, kun sinä olit nuori? Oli. Okei. Koska, ja sitä paitsi tapahtuma oli samana iltana, kun kävin ravintolassa, se oli 24 ikäraja ja oli 14. Sanna, ei. Se on 21 se ikäraja. Ja ei, en juonut sitä koskenkorvaa. Ei sen kiltisti iskälle. No niin. Se on 21 se ikäraja. 21, Niin. eli 20% alkoholin Yli 20%. Koska se on tippunut vuodella? Koska mä en ainakaan muista lukeneeni mistään. Aina, siis... No, minä keskustelen ystävämme Wikipedian kanssa Joo, asiasta. Tunderi, saanko kysyä, että keneltä sinä piirret nuo sun tietosi? Olet nimittäin aika pihalla. Olen pihalla. Siis 21, mulle on alkossa sanottu näin, silloin hetkinen mä olin 20 ja olin menossa ostamaan viinaa, niin mulle sanottiin, että emme voi myydä alle 21-vuotiaalle. No se on ollut kyllä väärässä se. Aivan, siis lainsäädäntö sanoo näin. Alkoholipitoiselle juomalle tarkoittaa yli 2,8 tilavuusprosentilla alkoholia sisältävä juoma. Mietojen alkoholijuomien enintään 22% myyminen tai välittäminen alle 18-vuotiaalle täyttäneelle on kielletty. Vahvojen yli 22% alkoholijuomien myyminen alle 20-vuotiaalle on kielletty. Koskakaan se on muuttunut sitten? Kyllä se ainakin minun tiedossa on ollut 97. Aha! Jätkä on kusetettu. No vittu. Piti tyytyä pisseen sinä iltana, saatana. Ja itse asiassa siitä lähtien on myös Suomessa kielletty myös yli 80% alkoholia sisältävien alkoholien juomia. Tänne tulee mekkala, joten minä mutean itse. Joo. Okei. Onks muut vielä paikan päällä? Joo, täällä ollaan. Nyt vaan lähti tää meidän puhuja-ihminen. Joo. Joo. Hävisi kyllä kaikki. Mutta mitäs seuraavaksi? Ajatin hiljaa taas, kun maailma hiljentyy. Joo. Ja mietin tässä semmoista hommaa, että pitäisikö meidän lopettaa tälle illalle, koska alkaa hiljaisuuskin pikkuhiljaa lähentymään tässä ja ihmisillä on kuitenkin huomenna koulua ja töitä. Totta. Niin tämä Täällä alkaakin nyt telkkariohjelma, mitä mä siirryn katsomaan. Kyllä, eli tosiaan jos tämä tallennus nyt onnistunut, niin minä uppaan tämän myös YouTubeen sitten. Niin voi jälkikäteen käydä kuuntelemassa sieltä, jos alun sattui missaamaan. Joo. Joo, ja tää oli muutenkin, tää oli mun mielestä aika hyvä pään avaus. Tää oli aivan loistava konsepti, että niin kun, ehkä me tullaan tekemään tätä uudestaan. Vai mitä, pojat? Joo, voi olla, että ihan viikoittainen juttu. Ehkä, kyllä. Vaan osallistujille sopii ja... Joo. Ja osallistujat on vaihtoakin, että Niin, voi olla muitakin tulossa. totta kai. Mitäs te olette ihmiset tykännyt? Oliko tämä mielenkiintoinen striimi seuraava? Ainakin kommenttien perusteella oli. Tää oli kyllä ihan perseestä. No se olit kyllä koko ajan äänessä. Että... No minähän olin koko ajan. Sai jatkuvasti suun päällä. Saanut suun vuoroa, kun Tiny siellä höpötti koko ajan. Yritin aina sanoa väliin, mutta ei, jatkaa taas vaan puhettansa siellä. Joo, kyllä tämä nyt vaikuttaa siltä, että porukka on tykännyt, joten eiköhän me tämmöisiä tulevaisuudessakin järjestä. Kyllä. Pysykää korvana, ihan varmasti meidän kautta tästä tulee tietoa. Ei puhuta vaihtaa, mutta... Facecamit olisi jees, mutta me tarvitaan jollekin Skype Premiumi, että se onnistuu. Joo, lahjokaa jokkeen. Jep. Kaikki rahat mulle. Nyt. Mut hei, kiitoksia tältä erää kaikille katsojille ja Joo. kerralla pysykää kuulolla, mistä varmaan kuullaan vielä. Joo, ilman muuta. Kiitos kaikille. Mä en tule enää ikin tähän. Ei sun tarvikko. Hyvä. Kyllä mä joku sun tilalle saadaan, saatana. Saatana. Ois sinä vaan tuolla chatin puolella. Joo. Kiitoksia kaikille ja palaillaan taas seuraavalla kerralla. Joo. Kiitos ja hei hei. Hei Yes, hei. moi. Joo.